Alrighty. Sitten olisi Willenius et Hulkki podcast 42, jos en väärässä ole. No mulla ei ihan oikeasti hirveästi mitään aavistusta, mistä aiheesta me yritettiin edes jutella ensimmäinen tunti. Kyllä siellä monesta jutusta puhuttiin, mutta se vähän niin kuin eteni sellaisella yhdestä sivuraiteesta seuraavaan ja kolmanteen. Eli tulikohan siellä jostain Mr. Olympiasta ja sitten aivan varmasti tuli tahatonta misinformaatiota voimalajeista, kun pari kuupäätä yritti sitä spekuloida. Sitten jonkin asteista, miten esimerkiksi on tällainen just evidence-based tieteellinen bodaussysteemi niin kuin muuttunut viimeisen 20 vuoden aikana ja milloin siihen kannattaa ehkä yhdistää jotain kokemuspohjaista näkemystä. Mutta lopussa sentään vastailtiin ainakin muutamaan kyssäriin, että ei tämä nyt ihan harakoille mennä. Tunnin verran. Just tässä tuskautiin, kun täällä on alkanut, tai ei tuskautu sitä, että täällä on alkanut syksy, kun mä tykkään syksystä, omasta se on hieno vuoden aika, mutta tuskautin lähinnä sitä, kun mä valitin itsekin vähän sitä, kun täällä on ollut aika loppujen lopuksi silleen, monta viikkoa oli tosi kuumaa Suomessa. Mm, mm. Mä en niin kuin ihan, se ei, aina sanotaan, että ei saisi valittaa siitä, että on kuuma, mutta en mä tykkään, ei, kyllä, mä oikeastaan saa, olin välillä jos autossa, siis sä olet 2-3 tuntia ihan vaan tuossa pihalla. Mm. Sitten saa niin ilmastoon, niin silleen, että se on 15 astetta. Ei, tiedätkö, kun sehän se, mun mielestä on ihan bullshit, että ei saisi valittaa, jos on kuuma. Kun kuuma on ihan eri asia kuin hyvä lämpötila. Kun, niin kun, tiedätkö, ensinnäkin se, että jos sulla on kylmä, niin okei, vaikka sen jälkeen, jos sun niin sanotaan lämmitysjärjestelmät ei enää niin hoida sitä asiaa, että sulla on oikeasti, tiedätkö, vaikka sisätiloissa talvella kylmä, niin lisää vaatetta päälle. Se on maailman yksinkertaisin homma. Se on sama ulkona. Niin, niin, mutta jos on liian kuuma, niin jossain kohtaa, kun sä oot siellä munasillasi jonkun, tiedätkö, niin kuin tuulettimen edessä koko ajan joku märkä paita päällä, tiedätkö, silleen, mitä sä aina juoksutat vesihanaa alla puolen tunnin välein, kunnes se sitten niin kuin sun päällä aina kuivuu. Niin kuin jossain kohtaa sä et pysty enää. Sehän olisi hirveän moni tekee uutta tuota sulliseksi, mutta anyway. Ei, mutta tiedätkö, kun sitten tästä me päästään siihen, että kun Suomessa ehkä modernimmissa kämpissä, mitkä on rakennettu sanotaan 2010-luvulla ja niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana. Niin mä uskoisin, että siellä on vihdoin viimein alettu myös siihen niin kuin ilmastointiin sen kämpän viilennyksen suhteen. On kiinnittää. Joo, ei sekään niin kuin hirveästi auta. Katsoppa, jotkut ihmiset elää myös kämpän ulkopuolella. Tässä oli muutamakin keissi kesällä sillä, että mä piti Juuson kanssa lähteä ihan vaan kaupungille pyöriin. Se oli itse asiassa ihan hauskaa, vuokrattiin sieltä niitä. Mä oon ikinä nähnyt sieltä sähköpotkulautaa, kun niitä on nykyään täällä. Joo, niitä on joka pakin. Se on aika kätsy tapa liikkuu kaupungissa. Mutta se oli hyvä silleen, että tiedätkö sä himasta. Tosin kallista, mitä mä nyt oon kattonut niistä. Noin 9 € päivä. Aa, niin, että jos sä otet jonkun päiväsysteemi, niin sitten sä oot koko päivä 9 €, niin tulee kyllä ihan helvetisti kalliin maksua busseilla tai julkisilla. Mun mielestä se menee aika samoin käsittääkseni. Sä voit ottaa niin kun, tiedätkö, sen päivä HS. Aika semmoisia on. Okay. On. Kato, kun niillä on se, että et, jos se on alle 14 vuorokautta, niin ne ei niin kun, myy kautta. Mutta se sähköskuutti vie sut tasan tarkkaan sinne, minne haluat. Tosi no se on tosta, joo. Se, ja se on oli aina kivaa. Se oli kivaa, kun se silleen huristalla niillä. Mutta se oli hyvä, kun himas lähti, silleen, että pääsi pihalle. Sitten ei vittu paita ihan liimautunut selkäänkin. Ihan liitikkaa, että mä hikoilen tosi paljon. Himaa, pikasuihku, uudet vaatteet pihalle. Just silleen, että ehti autoon. Niin se sama homma, istut siihen penkiin, silleen, teet sä farkut perseestä, silleen niin kuin. Ja sit mä olin, että ei jumalauta, kolmas kerta. Sitten mä niin kuin sanoin Juusolla tavan vielä, että nyt vähän kestää meinaa, tää on ihan hirveä tää lähtö. Ei vittu noin kaupungille teeksi mennä silleen, että sä niin kuin näytät siltä. Mut mikä vaihtoehto siinä silleen loppujen lopuksi on, kun ei se niinku ilman muutu niin nopeasti mihinkään. Et se. No ei se, mutta kun se on just se, kato, se, mulla oli se, kun se pelkä pukeminen operaationa siinä lämpötilossa, se saa se hienpintaan, niin mä tein silleen, että vedin vaan niin kuin sit farkkusortsit jalkaa ja flip-floppit ja sitten ilman paitaa vedin painan päälle just ennen kuin hyppäsi autoon, mihin mä olin jättänyt auton päälle ja ilmastoin. Niin, ainoa sinne, paikka, mihin niin, saa kunnon joo, piirretty. Joo, niin sitten pääsin kuivalla painalla, tiedätkö se edes silleen hetken. Sun olisi pitänyt tehdä sellainen niin kuin todellinen tiedätkö, true hack kikka, että sä meet, pistät
bokserit vaan jalkaa. Sitten sä meet sille ihan kylmän rauhallisesti, postailet, kävelet niin. Siitä sille moikkaat naapureille. Itse asiassa vielä kovempi, kun olisit heittänyt, kato, posehousut jalkaan. Niin ja sitten kävelet sinne autoon ja sitten autossa rupeat vasta pukemaan, kun on ilmastoitu niin. Siellä. Mutta toi vaan oikein, tuossa tulee se vastaan, että kun mun kämppä Törkässä, niin se on vuonna 28 rakennettu niin, kivitalo. Joo. Ja painovoimainen ilmanvaihto niin kuin varmaan niin kuin Kalliossa valtaosa, mitä mä kyllä niin kuin mulla olisi luullut niin, olevan, joo. Niin, mulla on niin monta fucking kesää ollut siellä, vaikka heti kun mä ostin sen kämpän, niin mä samalla tiesin sen, kuinka paskamaista Suomessa on silloin, jos on niin kuin kuuma keli, koska niitä kämppiä ei ole rakennettu sietämään mitään muuta kuin kylmää. Niin, ei niitä ole suunniteltu silleen, että siellä olisi hyvä ilmanvaihto sitten, kun sattuukin tulemaan helleaalto. Niin mä hommasin silloin sentään, niin kuin, mikä se oli joku italialainen merkki, niin sellaisen, se maksoi yli 1000 euroa se niin kuin markkinoiden niin, kallein se siirreltävä ilmastointilaite, mutta se ei ole ilmalämpöpumppu, koska... Joo. Kantakaupungissa, niin ei ikinä anneta lupaa, tiedätkö, muuttaa sitä julkisivua. Tai siis se pitää silleen, että se pitää, taloyhtiö pitää hyväksyä se vaan. Niin, mutta ei niitä kukaan ei ikinä saa niitä lupia. Niin. Sitten kun ei ollut edes, melkein on vittu muurattu puolessa kämpistä siinä taloyhtiössä, niin että tiedätkö, ne vaihtoilmaa aukot umpeen, kuten niin, myös mun kämpässä. Se on outoa, kyllä. Niin, siis mulla on niin fucking monta kesää ollut siinä, että silleen, vaikka mulla on ollut päällä se ilmastointilaite siellä puhalla, että se on oikeasti tehokas laite, mutta ei ole mitään sellaista kunnon... Mullahan oli näitä, tiedätkö, että mä pistin sen puhaltaa sinne fucking rappukäytävään, kun mä en keksinyt mitään joo, muuta. Mä tiedän, ei mennä nyt siihen, kun se on oikeasti ihan todella se härski teko, meitä niin kuin ajattelematon, mutta ei siinä mitään. Mä en keksinyt mitään muuta, kun mä mietin. Joo, naapurit kiittää. Vittu 45 astetta lämmin. No mennään, tuli käymään sun luona silloin yhden kerran. Niin, no, mutta se oli lähinnä. Sinne, niin se oli kyllä... Mä joudun nukkumaan se ovi vähän raollaan, niin. Että se puhasi siitä ulos. Niin. Mutta silleen kuriositeettina, että ei ihan aihe ohi mennä, kun tämän pitäisi kuitenkin jossain määrin edes kehonrakennuspodcasti olla, niin, voi olla, että tämän kyseisen asian takia sä olet ehkä saattanut hävitä yhden kehonrakennuksen, klassisen kehonrakennuksen Suomesta. No voi olla, joo, koska... Voi olla, sitä ikinä ei päästä selville. Ei ikinä päästä, mutta se on, joo, sanotaan, se oli ensimmäinen kerta ikinä. Mutta jätetään se siihen, ei aleta spekuloimaan. Koska joo, ei, on... mutta ei edes puhuta, mikä vuosi on kyseessä, ei, mutta, ei. Koska kyseisenä vuonna voittaja taas oli elämänsä kunnossa. Niin. Se oli, se oli joku vuosi vuoden 83 ja 2020 välillä. Niin, nimenomaan. Mutta sen tarkempaa harukkaa ei laittaa siihen. Niin. Oli ensimmäinen kerta, kun mä kilpailin Helsingissä, ja mä olin silleen, että tämä on hienoa, että pystyy, tiedätkö, niin kuin omasta kämpästä käsin. Mm. Sitten mä en niin kuin tajunnut, se oli vasta jälkikäteen, se kyllä me ollaan käsitelty tällä niin, monen sairaan. Kuhan heitin tuohon noin. Joo, joo, toi. Että se, että sitten mä tajun... vähän käteli puukkoa. Joo, joo. Ei, mutta siis kyllä mä muistan sen niin konkreettisesti, kun mä tajusin silloin jossain kohtaa, kun... Että ekaksi mä luulin, että se kuumuus on vaan se, kun mulla on ne värjäysvällyt päällä. Mm. Mutta sitten kun mä yritin, tiedätkö, jossain, niin kuin, että mulla on kaikki ikkunat auki ja tolleen noin, ja ei silti, niin kuin, että mä oon ihan hiessä. Ja mä en saanut niin kuin minuuttiakaan sen kuumuuden takia nukuttua, ja se kyseinen kämppä oli sekin Kalliossa, mutta silleen, että se oli niin kuin ihan, siinä oli niin paljon silleen, niin kuin sitä ikkunapinta-alaa suoraan. Tiedätkö, niin kuin... mun on pakko nyt miettiä, mun tuli vaan mieleen tämä, kun aina sanotaan silleen, että, jos, niin kuin, että se uni on paras diureetti, jos se yötä, edeltävä yötä niin kuin kunnolla. Niin mitenkään sinne kävisi, että jos sä nukuttuu, niin jos, sä, niin kuin, jos olisi olettavasti voisi tietää, että hyvin todennäköisesti et saa nukuttua. Että jos niin, olisi et ollut vastaava tilanne, niin että sä et menisi. Jos sä oot illalla kuitenkin sille seminesteetön, niin kuin silleen on, miten sä vaan heiluisit, alkaako se niin kuin yhtäkkiä sit imeä sitä jotenkin pukkaa sitä nestettä? Ei se yhtäkkiä, sitä. Mutta kato, kun se hiljalleen nousee sun hereilläolon aikana muun muassa. Stressitasot ja tollaset, ja ne taas laskee. No vittu, juo sitä niin viinaa kuin... siinä koko herätään vaan. Sä heräät, että sanotaan kisaa lauantai, niin. Lauantain päivällä, sä heräät perjantai aamuna, ja sit sä oot silleen,
No niin vittu, nyt mä tiedän, että mä saan, että nyt ruvetaan tinttaamaan ei, tästä. Ei vielä, kato, kun illalla, silloin kun pitäisi normaalisti mennä nukkua, että se kesä on lauantaina ja sä menet vaikka 12 unille. Sitten okay. Se 12 korkkaa se ensimmäisen pullon ja tompsuttelee sinne aamu 8 asti, 9 asti, jos kesä no, on 10:ltä. Niin... Kieltämättä, niin kuin onhan näitä... Ei hitto, kun lyöti jo hanskat tiskiin, toi jäi kokeilematta kyllä. Mutta se on, alkoholi on kyllä tietyssä mielessä. Mä olin viikonloppuna tuossa, viime viikonloppuna, tosi naasta viikonloppu, erittäin läheisen ystävän luona viikonloppuna tuossa ja oltiin siinä. Tehtiin vähän risusavottaa tai kaikennäköistä tuommoista kotiaskaretta pihalla ja sitten saunottiin. Ja tietysti, no, miten nyt miehet parantaa maailmaa siinä keskenään ja muuta. Ja sitten tota, jossain vaiheessa innostuttiin, avattiin siinä yksi roseviinipullo. Ja tällähän sitä, kun mä ajattelin, mä en tuommoista niin kuin tehnyt oikeasti niin kuin silleen, että se juon niin seurustelun mielessä käytännössä. Niin, kuin edes, niin koska sekin on... Siis vuoden 2004 jälkeen. Joo. Ei siis koko sen ajan, kun itse kilpailin, niin se oli... Ja mulla oli vielä se, että mä olin niin hölmö, että mä en suostunut edes käyttää sen, kun se ei mulla toiminut niihin ekoihin kisoihin niin. Muuten kuin vaan, tiedätkö, niin kuin koordinaatio heikentäjänä. Mutta kun en mä ole sitä tehnyt edes silleen niin sosiaalisesti. Mä en ole ylipäätään tehnyt sitä. Nyt se oli ihan silleen, että oli tosi nastasi. Saunottiin ja sitten korkattiin viinipulloa, juotiin ja höpötettiin. Niin, siis tiedätkö, yöllä herää siihen, että kramppaa vitu reidet. Juoksin sen kusella sen jälkeen. Tosi sitten aamulla herää sitten, kun vihdoinkin saisi tunnen päästä kiinni se, niin kuin sen kramppailun jälkeen, mihin avattu. Niin 3,5 kiloa alasempi aamu on ihan silleen kuiva. Miten voiko, kai se voi johtua siitä? Voi ihan hyvin. Toki, mutta ota huomioon, että sähän olit nukkunut silti. Ja yleensä mun mielestä sulla nyt. Mutta se oli eri asia, kun mä normaalisti nukkusin yön. En mä tolla lailla ole aamulla, tiedä, että sä et ole ihan sinne. Niin, ei, mutta mä tarkoitan se, että kato, kun siinä on paljon kanssa tyyppieroja, että joillain on herkemmin sellainen nestettä keräävä kroppa muutenkin, jos ei ole niin kuin poikkeusolotiloja. Niin. Et meille, jos ei ole poikkeusolotiloja, varsinkin jos on niin kisadietillä tai dietillä ylipäätänsä, niin me ollaan pikemminkin kuivia kuin nesteisiä. Et se on vaan sitten, että esimerkiksi mulla se ainoa juttu, millä mä saan itteni tosissaan nesteiseksi, on se, että mä en nuku tai vähän sama asia, että mä vaan stressaan psykologisesti. Niin. Ja puhutaanko niin. Me kehorakennuskontekstissa vai tällä ihan normi arkielämässä? Mä mietin, että no ei, mutta siis sama fysiologia on se loppujen lopuksi. Mutta minkä takia sitten spurgut on niin pöhöttyneitä? Mitä? Miksi spurgut on niin pöhöttyneitä sitten? Nyt tulee todella pro-science. Niinku. Miksi spurgut ovat pöhöttyneitä? Jos etanoli plumptaa kortisolia. Onhan vähän, ne on ihan turvoksissa aina. Mä vähän veikkaan, että tuota siellä saattaa silti niinku sellaisesta... lievästä akuutista stressihormonien blokkausvaikutuksesta, niin huolimatta olla sellainen kroonisempi, tiedätkö, niin kuin stressihormonien kohollaolo ihan yleisistä olosuhteista johtuen. Spurgut ei ole rippen, eikö kuivia, ei noin. Ei, kun sitten, sitä varten pitää olla näitä piritorin kasvattajia. Niin joo, että, se on siis ne on ihan, tiedätkö, niistä, se on hauskaa, jos mäkin siellä niin kuin heilun kisadiettipäissä, niin ihan monta kertaa niin kuin tuntunut, että siellä on joku vähän niin kuin dealerin näköinen jätkä silleen ruvennut katselemaan munkin suuntaan silleen, niin, että oot säkin tullut, joo, multa löytyy tai jotain. Sitten mä katson, mikä vitun tyyppi, en mä tunne sua. Sitten on, ai niin, mulla on posket lommolla. Silleen. No vei, tänä päivänä se on ihan sama kuin siellä Piritorilla kävelee, eikä nyt tarttu jokaista hihaa varmaan. Maailma on kyllä mennyt kummaksi paikaksi. Mä oon niin tyytyväinen tällä Espoon perukoilla. Hei, nyt kun syksystä puhut, niin se hyvä puoli syksyssä on vielä, kun ilmat on vähän viilentynyt kirkkaat ja kivoja syyskelejä, niin kävi eilen poimii taas omenoita tuossa siirtolapuutarhassa ihan luvan kanssa kyllä. Omenoita ja päärynöitä. Siis niin kuin mun kokemukset ns. Suomalaisista omenoista on helvetin negatiiviset, enkä nyt puhu mistään kaupasta ostetuista, vaan siis niin kuin vaan näistä, että tiedätkö, itse poimituista. Oli se, että kun meillä oli, se taisi olla naapurin tontilla silloin niin kuin skidinä, kun asui vielä Rajakylässä, niin siinä naapurin tontilla oli iso omenapuu, mutta sitten se käytännössä kasvoi niin kuin meidän puolelle, että kaikki omenat putosi meidän puolelle. Niin, sitten ne oli niin fucking kirpeitä. Ne on kyllä, joo. Siis niin, kuin niin saatanan kirpeitä, että mä en niin kuin ymmärtänyt, että onko nämä, niin kuin, vaikka ei ne selkeästikään voinut olla mitään niin kuin raakoja, kun ne oli vielä puoli mätiä, kun ne sieltä putosi.
Sitten mä muistan, mutsi yritti niinku tehdä niistä, oikein kun niitä tuli aina hirveä määrä joka vuosi. Niin se yritti totta kai niinku hyödyntää silleen, että kun meillä oli se periaate, mistä mä oon ihan tyytyväinen, että se on niinku lapsena opetettu, että ei saisi niinku haaskata ruokaa. Joo, tai tollasta, että pitäisi jotenkin yrittää hyödyntää tai tolleen noin. Niin se yritti sitten tehdä esimerkiksi sellaista jotain niinku hilloa kautta mehua, mihin se iski varmaan enemmän siihen sokeria, kun siinä oli massaltaan sitä saatanan omenaa. Silti se oli ihan niin kuin, siis tiedätkö, sellaiset joutui niin kuin, tiedätkö, naama kurtussa vetämään sitä. Johonkin ruoanlaittoon, ne on hyvin leivontaa, ne on hyvin esimerkiksi omenapiirakkaa ja tämmöisiä, kun se oli niin makea. No itse asiassa siihenkin kokeiltiin ja mun mielestä se oli aika kauheata siinäkin. Aina valkkaa silleen se suht kirpeet omenoit. Niin, ja sitten johonkin perunasalattia tämmöisiä, kun se on hyvä käyttää omenaan, niin siihen sopii semmoiset kirpsakat. Mutta tuli tästä nyt mieleen vaan, kun syksystä jos puhuttiin, eikö olympia normaalisti? Mä en seurannut se kehorakennusta ollenkaan. Mä oon pikkasen mitään nyt käsitystä edes. Joo. Mä olisin uskossa, että hiitit ja kumppanit, eikö se ole lopettanutkin? Ei, mutta kato, nythän on mielenkiintoinen. Joku on vittu linnassa raiskauksesta ja mitä se on, niin kuin se on ihan helvetti. Itse asiassa mä en Rodenin kuulumisista nyt oikein ole ollut perillä, mutta se siis nythän on silleen mielenkiintoiset tilanteet, että ensinnäkin se oli se viimeinen varsinainen kisa, mikä järjestettiin, ja silloin se oli jo niin päin, että sinne ei päästetty amatööripuolelle yleisöä, mutta se varsinainen pro-kisa niin oli se Jenkkien Arnold Classic silloin maaliskuussa. Mutta se oli just siinä kohdassa, kun se alkoi niin kuin se pandemia kautta epidemia levitä myös Jenkeissä pahasti. Mm. Ja sen jälkeen kaikki kisat peruutettiin, amatööri, ammattilais, ja lockdownit sun muut, ja nyt sitten niillä oli, mitäköhän se oli, siis silleen kuukauden sisällä niillä oli tässä niin päin, että ne avasi uudelleen sen pro-bodaus-kisakauden. Et muutamia kisoja mä näin, että ne järjesti jonkun Michigan State Championshipsit jossain vitu ulkoteltassa. Okay. Tiedätkö, silleen jonkun salin parkkipaikalla ulkoteltassa, silleen, että ne oli niinku sillä tilalla, mitä niillä oli siinä, ne oli ihan hyvin niinku saanut, että ne sai niinku järjestettyä, kun se on niinku perinteinen kisa siellä paikan päällä. Joo. Että sillä on joku monen vuosikymmenen niinku historia ja tolleen, niin sitten ne sai sen järjestettyä. Ulkotiloissa ilmeisesti saa paremmin, eli järjestää Jenkeissäkin noita yleisötapahtumia. Joo. Ja turvavälit helpompi niinku säilyttää. Mutta sitten se ensimmäinen pro-bodauskisa, mikä tuli kalenteriin niinku sen jälkeen, kun oli aiemmat peruutettu, eli toi Tampa Pro. Joo. Ja sinne meni sitten niin kuin aika paljon näitä ukkoja, jotka oli dietannut aiemmin. Esimerkiksi siellä oli just, niin kuin mä puhuin aiemmin, tuosta Hunter Labradasta, joo, eli Lee Labradan poika. Joo. Paljon isompi kuin faijansa, aika samanmallinen, hemmetin kireä, hemmetin mallikas. Ja sehän oli tähdännyt siihen New York Prohon, ja siinä oli vähän sellainen parallelisen faijan kanssa, koska sen faija sai niin kuin kans Nationalsista, minkä Hunter Labrada voitti overallin. Niin se sai sieltä pro-korttinsa, tai oikeastaan teknisesti se voitti sen 85 maailmanmestaruuskisoista, oliko se 80, mutta anyway. Sitten Lee Labrada voitti sen pro-debyytin, mikä oli silloin Night of the Champions, eli nykyinen New York Pro. Joo. Niin sitten Hunter Labradan niin kuin tähtäin oli siinä vuoden 2020 New York Prossa, mutta sitten se peruutettiin tuon koronan takia. Okay. Niin sitten se otti pientä reboundia siitä ja se ilmeisesti toimi sillä aika hyvin ja sitten se vaan päätti, että no se menee ensimmäiseen pro-podauskisaan, mikä niin kuin sitten taas lockdownin jälkeen tulee ja se oli toi Tampa Pro ja sen meni sinne ja voitti. Okay. Se oli helvetin hienon näköinen, että ei se aivan täydellinen ollut, että se oli ehkä silleen, että se oli tosi kireä, aivan saatanan tyylitelty ja viimeistelty poseeraus ja tosi balanssifysiikka ja tolleen noin. Näytti ihan snadisti siltä, että vaikka se oli kireä, pikkasen nestettä, mutta se silti voitti sen. Mutta sitten oli hassu, niin ne järjesti New York Proon. Se oli erikoinen veto, että New York Pro, niin ne järjesti, oliko se viikko vai kaksi vai kolme sen jälkeen, niin mun mielestä samassa paikassa. Okay. Eli ei New Yorkissa, vaan Tampassa. Joo, just. eli ne halusi niin kuin, tietysti säilyttää sen, että tämä niin kuin perinteinen kisa järjestetään, mutta se oli, niillä oli siellä paikka Tampassa, missä ne saa järjestää sen kisan. Niin sitten, vähän sama kuin Turun avoimet olisi Tampereella. Joku tällainen, joo. Mutta se jätkä, joka oli tokana siinä Labradan voittaneessa Tampa Proissa, eli kanadalainen toi Ian Valier, tiedätkö sen? En.
sä et ole perillä näistä uusista jatkuvista yhtään. Mä en itse seuraa niinku, oikeasti. Sen takia mä kysyin sulta nyt, että onko edes olympia tulossa. Joo, mutta se oli vähän heikossa kunnossa silloin siinä, tota, itse asiassa siinä Tampassa se oli aika tyhjä ja sellainen värit oli ihan paskat ja tolleen, mutta se, tota, nyt se oli niinku aika hienossa kunnossa, niin se voitti sen New York Proon. Ja tota, niin sitten tästä päästään, että ne on nyt järjestänyt niitä pro-vodauskisoja. Joo. Ja siellä on tullut mielenkiintoisia voittajia tolleen, tiedätkö, niin kuin ehkä niin kuin aiempaan nähden uusia kasvoja noussut. Okay. Mutta olympia on siirretty, onko se joulukuun 17-20. Päivä se viikonloppu. Eli se on viimeinen viikonloppu mun mielestä ennen joulua. Okay, niin se on niin pitkällä. Ja sitten itse asiassa jossain podcastissa, missä ne naureskeli sitä, niin oli silleen, että se taitaa se itse Mr. Olympia-kilpailun finaali olla Phil Heathin syntymäpäivänä. Ai no, joo. Kilpaileeko Phil, se vielä? Phil Heath on tulossa takaisin. Okay. Ja mun, heti kun mä kuulin sen, ja kun mä oon miettinyt, ketä siellä on nyt viimeisen tiedätkö, niin kuin parin vuoden aikana ollut kilpailemassa, kun Heath on pari vuotta ollut nyt sitten, niin kuin, silloin oli se joku napatyräleikkaus ja mitä lieneekään. Sehän ei missään vaiheessa ole lopettanut. Sehän niin, ei ole mitään niin kuin lopettamista ilmoittanut tai tolleen. Silloin oli vaan se, että se piti ekaksi niin kuin sen napatyrä leikata ja sitten se ei ehtinyt siitä jotenkin niin kuin siihen vuoden 2019 olympiaa, missä sitten se titteli ei ollut, siellä ei ollut Rodeni puolustamassa ja sitten toi, mikä se on se Kuwaitissa treenaava mallikas Brandon Curry, niin se voitti. Niin, niin, mutta se oli silti vähän sellainen väliolympia niin, mun oli, mielestä. Nyt se sitten, niin kuin, että se tulee 2020 olympiaan takaisin, niin kun sen mä kuulin, mä kattelin, niin ketä muita siellä, niin mun mielestä niin kuin aivan ehdoton ennakkosuosikki. Siis, koska niin kuin, jos Phil Heath tulee, koska se ei koskaan ole huonossa kunnossa niin ollut. Sillähän oli viimekin kerralla, kun se kilpailija hävisi sitten Rodenille, niin se oli lähinnä sen pakin takia. Niin joo. Miten... Sehän oli muuten tosi hienossa niin kunnossa. Ja nyt vaikka mä en ikinä ollut mikään Phil Heath-fani, ehkä osittain sen takia, kun se on liian sellainen geneettinen friikki, no kaikkihan niin nyt siellä huipullaan. Että se on sellainen tosi epämotivoiva hahmo niin kuin, tiedätkö, valkoiselle paskageeniselle, tiedätkö, niin kuin bodausfanille, koska tässä aina yritetään vähän niin kuin rinnastaa, mihin itse voisi samaistua. Ja kukaan ei voi vittu samaistua Phil Heathiin. Ja sitten kun silloin myös sekin, että eihän se ei ole mikään, niin kuin, edes, se on aika yleinen sellainen puoliläppä, jopa siellä, missä se treenaa siellä Coloradossa, että ei se nyt mitenkään niin kuin kovaa treenaa. Mutta se on treenannut riittävän kovaa, että se on voittanut vittu, tiedätkö, sillä omalla genetiikallaan, niin 7 olympia, sillä ei ole loukkaantumisia. Ja kai siellä niin joku järki on ollut onkin fiksu. Niin fiksu, että kai sen järki niin on siinä, eihän meistä kukaan nyt voi tietää eksaktisti niin kuin pitkältä tavallaan aika välitä, että miten se on niin kuin vaikka viimeiset 80 vuotta harjoitellut sinä, minkälaisia... No ei, vaan kun se salin omistajakin, tuo Dylan Armbrust, niin sekin on niin kuin, ei sen hirveän kovaa. Ei se kovaa, nyt tästä me ollaan puhut, mikä sitten niin, niin... No se on totta, joo, siis kyllä se voi puristella siellä, mutta se on silleen, että se on niin kuin yleisesti, että kyllähän sä nyt näet, kun siellä treenaa niin vitusti, tiedätkö, kilpapodareita siellä tota, kyseisellä salilla, niin kyllä sä pystyt silti katsomaan vähän sitä intensiteettileveliä, ja sen takia mä en ole niin kuin ehkä tykännyt siitä henkkohtaisesti. Joo. Plus sitten se, että se on ollut, sillähän oli aika sellaista, että se niin kuin vittuili oikein niin kuin faneille ja tappeli niiden kanssa jossain somessa. Mutta sitten kun jälkikäteen tuossa miettinyt sitä, niin se on toisaalta ensimmäinen Mr. Olympia, joka on joutunut tiedätkö, elämään totaalisesti sen oman niin sanotun niin kuin valtakautensa niin kuin someaikana. No joo, on kyllä. Et miten joku Sergio Oliva, jos sillä olisi ollut tiedätkö, älypuhelin, niin se olisi varmaan tiedätkö, ihan sama. Mitäs he sitten, eikö taas kehonrakennuksen vitsaus toteutunut tuossa joku aikaisesti keväällä, vai milloin sä oot kuollut, kuka sitä oli? Joku ihan hyvä pro lähti taas kerran nuorena. Niin siis Luke Sandow. Ja sehän on nyt, siitähän on, että se oli alun perin niin päin, että jopa sen lähimmät kaverit oli vähän silleen, että joo, että ei tullut yllätyksenä, että se oli niin kuin, sillä oli vakavaa masennusta ja itse murhatendenssiä. Tai en tiedä, se ei ollut varmaankaan höpö, mutta ei se itse päiviltään ottanut kyllä. Niin kuin nyt taas on tullut se, että se kuolin syy ilmeisesti on vain niin kuin sydänkohtaus. Ja sitten se taas viittaa vähän muihin asioihin, mutta sitten taas, mä en tiedä mikä se on, kun sitten ne piti jonkun podcastin, sen paras kaveri ja tota,
entinen treenikaveri, ja sitten hän sanoi niin, että nämä voivat olla saman aikaan totta, että itsemurha ja sydänkohtaus. Niin, se on totta. Että se olisi, että se olisi aiheuttanut itselleen, mutta mä en tiedä, mikä siinä on. Mutta se oli vaan harmi, koska se oli sitä mä seurasin aika paljon ihan vaan sen takia, että se oli niin hemmetin hauska ja vaan värikäs persoona. Että se oli suhteellisen, sanotaanko, nöyrä kuitenkin niin kuin maanläheisenä niin kuin tyyppinä, vaikka se tiesi, että se on vitun hyvä bodari. Niin. Niin se sillä on hyvä läppää tolleen. Niin, se on taas kumma yleistä taas. Kehorakelta ihmeellinen geneettinen alttius toisin kuin kaikilla muilla urheilijoilla, niin, kun olisi sijakohtauksia melko nuorena. Tai vastaavia komplikaatioita. Siis, tilastollisesti näitä tulee. Sekin on muuten jännä, jos sä vertaat, vaikka luulisi, että ihan vain jo kehon massojen niin ja verenpaineiden johdosta, niin mieti joku voimamies. Mm. Laji. Tai no okei, se on ehkä huono, kun mä en ole niin syvällisesti sitä seurannut. Että kun mehän nähdään vaan, että jos meille sanotaan, kun me ollaan tällaisia höpö-höpö-tiedätkö, niin kuin sohvaperunaluokan niin kuin laji-asiantuntijoita. Jos mulle sanoo voimamies, niin mä kuvittelen, että kaikki niistä on Thorin tai Brian Shawn näköisiä niin, kokoisia, joo, että ne on 2 metriä 5 senttiä ja ripped, ei nyt ripped, mutta tiedätkö, silleen ei lihava, niin 200 kiloa. Et kun todellisuudessa noita jätkiä taitaa olla 203 maailmassa. Puhutaan voimanosteista vaan vahvamiehistä nyt? Nimenomaan no siellä on joo, kun voimanostossa on kuitenkin painoluokat sitten. Siellä on painoluokat, kyllä mä sen tiedän. Sitten voimanostossa on kuitenkin, siellähän riippuu niin helvetisti, että missä liitossa sä kilpailet. Et esimerkiksi IPF on kaikki alemmat painoluokat kuin se varsinainen, mä en tiedä mikä se niiden superi, mutta nehän on aika, esimerkiksi Antti Salonen. Niin, just näin. Niin, sillä, mä muistan, mä koutsasin sen klassikkikisoihin silloin, kun se kilpaili, niin ei se kauhean kaukana siitä. Se on ainoa sen kehonrakentaja, kaikki lajit huomioon ottaa, joka on sanonut linnaan kutsu. Ei toki niistä asioista, mutta ei toki niistä. Joo, se oli, mä katson vuosi pari sitten, kun se oli voimanoston maailmanmestari ja sillä oli joku maailmanennätys siinä vuonna. Ja sillähän on mun mielestä useammalta vuodelta noita mitaleita ja mitä lienee. Mä muistan hyvin etäisesti, että se, silloin kun se klassikissa kilpaili, niin me jouduttiin vetää se niin kuin ihan vaan muutama kilo, olisiko ollut ehkä maks 5 kiloa tyhjänä, niin sen alle, mitä se ei saattanut, se oli joku 4 kiloa se ero, mitä se taas sitten niin kuin nostaa, että missä painoluokassa se nostaa. Ja ei se nyt voi niin kuin, tiedätkö, ei se ihan kisakireena voisi siellä nostaa, mutta se joutuu olemaan tosi, tosi terävässä kunnossa, että se pystyy tuollaisella niin kuin lyhyellä tiedätkö, nestemanipulaatiolla vetämään niin kuin IPF-puntarilta sitten itsensä läpi, kun sehän, eikö se ole käsittääkseni samana päivänä? Mä en tiedä, mutta sekoitaks me se sitten johonkin? Ei, mutta siis IPF on just, kun se on tämä, kun mä mietin, sekoitaks me se, kun kamppailurheilussa amatöörit puolella ainakin on silleen mun mielestä, että sä et käytännössä kävellään vaalta suoraan ottelee. Joo. Ei siis tälleen mä oon käsittänyt IPF:ssä, ja onko se nyt Suomessa sitten, onko se SVNL joo vai mikä se on. Se on niinku testatut kisat ja niillä on aika kova, mun mielestä nykyisin niillä on isompi juttu se raakavoimanosto, vaikka niilläkin taitaa IPF:ssä edelleen olla se, onko se, miksi ne sanoo englanniksi, single ply. Okay. Eli niin kuin varustevoimanosto, niin, mutta joo, ei niillä tiedätkö, niin kuin miljoonan kerroksen jollain farkkujutuilla, vaan että siinä on joku raja siinä, että minkälaisia varusteita voi käyttää. Mutta sitten sen lisäksi on nämä kaikki NS-ammattilaisvoimanostoliittojen multiply, mitä lienee, missä ei ole mitään testejä ja yritetään vaan katsoa, että kuka voi penkata 1000 kiloa tai tolleen noin. niin siellä on aika paljon käsittääkseni vähän niin kuin riippuu siitä. Tämä on muuten hauska, kun mä oon kuunnellut niitä Stronger by Science podcasteja, missä Greg Knuckles ja Eric Treffer selittää ihan hauskasti aina jostain niin kuin viimeisimmistä tutkimuslöydöksistä ja tolleen, niin mua ei niin kuin henkkohtaisesti niin kuin kiinnostaisi vittuakaan. Mutta toi Greg Knuckles aina ottaa siinä esille jotain niin kuin ennäs voimalajimaailman niin kuin hienoja tuloksia ja tollaisia, niin sitten pikkuhiljaa vähän siinä vaivihkaa sivussa alkanut ymmärtää niitä eroja ja tällaisia, niin esimerkiksi niillä oli joku jossain kohtaa joku vieraanakin, kun ne puhuu, eikö se taisi olla Iron Cultureissa, taas meidän molempien tällaisessa suosikkipodcastissa. Se on niin hyvä, täytyy mainostaa tässäkin. Joo, se on hyvä varmaa, mutta se niillä on aika hyvä dynamiikka siinä. Joo, niin se,
Ilmeisesti, siis tämä oli mulle aika hauska sellainen, että mä en ollut koskaan ajatellut asiaa siltä kantilta, mutta sellainen optimi, sanoisiko kehotyyppi, niin kuin tosi tähän multiply varsinkin voimanostoon, joo, missä sulla on tosi voimakkaat ne varusteet, ne tunkkipuvut, miksikä sitä nyt vittuilleen sanoo. Oi jessi. Niin, hydrauliset nosturit siellä päällä, exoskeletonit. Niin se, tota, ei, mutta siis se, että kun sulla on helvetin tukevat ne tota, elastiset nostovarusteet, niin siellä on ilmeisesti ihan tällainen, että sulla pitää mieluummin olla siinä päällä, että se ei ole hyvä olla liian kireä. Niin joo, koska silloin se jotenkin se puku ei tiedä, niin että se on parempi, kun sulla on siinä lihaksen niin päällä vielä rasvaa. Se varmaan täyttää sen puvun jotenkin paremmin. Joo, ja se jotenkin antaa, koska mitä enemmän sulla on, että se tasaisemmin jakaa sen painin. Siinä on ihan kuin sellaista pehmeätä massaa, mikä täyttäisi sitä pukua vähän enemmän. Joo, joo, ja sitten kun mä kuulin sen, mä olin, ei vittu, että toihan on ihan loogista, mutta en mä olisi ikinä ajatellut koko asiaa. Niin. Ja sen takia silleen, niin jos rupeaa miettimään noita, niin se on ihan totta, että sanotaan joku painoluokka. Jos sä mietit, jos vaikka voi olla huono analogia, mutta jos sä alat ilmapalloon tunkemaan kiveä sisään, niin se venyy kunnolla. Niin, jotain kulmikasta niin, kiveä. Niin. Aika, ei luulisi, että se ilmapallon pintajännitys olisi tasaisesti niin kova kuin, jos vaikka täyttäisi jollain tahmeella geelillä tai hunajalla, tai teikö jollain tuommoisella, mikä liimautuu, niin voisi kuvitella, että se pintajännitys olisi kovempi, vaikka se määrällisesti sitä olisi yhtä paljon siinä niin kuin tilavuudelta. Joo, se pitäisi olla niin kuin sellainen hyvinkin niin kuin konveksi, no en niin mennä näihin muotoihin, mutta siis, tota, se, joo, se oli ihan niin kuin, että ilmeisesti siinä kohtaa vaikka niin kuin lihas on aina hyvästä, koska se voi tuottaa supistusvoimaa ja tolleen noin, mutta sitten, että se on niin kuin, ei kannata olla liian kireä noissa kisoissa, kun taas sitten, että sä voit varmaan katsoa vähän silleen niin kuin ihan, että sä olet vaikka 100 nostajaa tai 10 nostajaa jostain tosi niin kuin, mitä nämä on näitä ammattilaisvarusteliittoja ja varsinkin isommat painoluokat tietysti. Joo. Ja sitten sä vertaat vaikka IPF johonkin, en mä tiedä mitkä ne painoluokat, kun ne uusii niitä painoluokkia niin koko ajan joo, sen takia, että ne yrittää niin kuin tavallaan resetoida ne maailmanennätykset, niin joku 80-90 kiloinen IPF nostaa, niin ne on yleensä niin kuin ne näyttää, että se klassikki poräreiltä. Sellaisilta lähes kisakireiltä. Koska niillä on se, että ne joutuu olemaan melko tiiviissä kunnossa, että ne pystyy pienellä painonvedätyksellä niin, mahtumaan siihen painoluokkaansa ilman, että ne on joutunut jonkun näännytyspietin vetämään siihen. Että ne on edelleen vahvoja sen tietysti, saman päivän punnituksen jälkeen. Ja taas sitten niin kuin noissa ammattilaisliitoissa käsittääkseni, niin jos niillä on painoluokkia, niin se punnitus on 24 tuntia. Se on kyllä hieno nähdä tavallaan tuollaiset tyypit, jotka ei ole sinänsä hirveän massiivisia, mutta on vaan niin kuin tosi vahvoja. Siinä on jotain hienoa. Mä en tiedä, ehkä sen no, takia mitään se itsellään ei ole tuommoisia ominaisuuksia. Sulla on aika hyvät voimatasot itsellään suhteessa kokoon. Mutta jos on ollut joskus, kun niin, ei ollut mutta tavallaan siellä on sitä, niin joo, okay. Mutta puhutaan, niin se tarkoittaa siis sitä, että siellä olisi sitä potentiaalia niin sanotusti, niin itsellä kun sitä ei ole, niin se on hauska nähdä just tämmöisen savolaisen tyyliset hemmot, jotka on niin kuin tosi pieniä oikeasti, mutta sitten sitä poveria on niin ihan poskettomasti siellä pienessä paketissa. Ehkä se on sen takia, kun ei tietää, että itse ei niin kuin, on tämmöinen hyvinkin voimaton. Tietyissä kohtaa voimaton, että se on niin kuin, mutta se no, mutta siis se on silti aina, sitähän me ollaan selitetty, että mitä pienemmällä voimatasolla sä saat rakennettua vaikka lihasmassan X. Niin. Että jos joku toinen jätkä tarvii 50% kovemmat voimatasot, että se saa sen saman lihasmassan X, niin saat sitä toista jätkää edellä siinä, että miten paljon sä pystyt vielä tavallaan bodausmielessä kehittymään tai ainakin pysymään ehjänä. Tuli tostakin mieleen muuten ehjänä pysymistä silleen, että vaikka tässä esimerkiksi sulla ja mulla niitä vaivoja toki on tossa, että kun ihan älyttömästi sitä treenitaustaa, että siellä on, ei varmaan voi valehtella, mutta sanoa, että miljoonia toistoja. Voisiko sanoa niin? No ainakin varmaan satoja niin tuhansia, en mä miljoonista tiedä. Siis on sekin, kyllähän tuon pystyisi approksimoimaan jotenkin silleen, kun miettii, että keskiverto, vaikka sarjavoluumi, olisiko niin kuin per lihasryhmä viikossa joku heitetään, kun on tehnyt tietysti pienen volyymin ja ison volyymin ohjelmia,
Niin sanotaan, että keskivertosarja voi olla kuitenkin perusbodausharjoittelussa joku 10-12 sarjaa viikossa. Ainakin sulla on varmaan enemmän vielä. On. Mutta koska mä oon tehnyt niin paljon niitä, että jäätkö niin jotain dograppeja ja aikanaan jotain. Siis mulla on varmasti niin sarjavolyymi viikossa per lihasryhmä. Niin menee heittämällä sulla varmasti, 30. Sulla on varmaan joku 20 menee paikkaa. Menee yli 30. Sä oot ATP-mies. Mutta sanotaan sille, että heitetään meidän joku välinen keskiarvo, niin se olisi vaikka 15 sarjaa viikossa. Ja sitten se keskipituus meidän bodausharjoittelussa niin on varmaan joku 8-20 toiston väliltä, niin heitetään, että se on 12 toistoa. Niin silloin se keskimääräinen on niin toistovolyymi viikossa, mitä me tehdään yhdelle lihakselle, niin on se 180 toistoa. Ja sitten, koska me nyt ei tykätä kauheasti mitään levotaukoja treeneistä pitää, vaikka välillä olisi ihan hyödyllistä, niin sanotaan, että me treenataan 50 viikkoa vuodessa. Joo. Olisiko looginen vai 48? No heitetään alakanttiin sille. 48. Voin omalta osalten tälleen, sori, mä nopeasti keskeytän, mä kaivoin mun kaikki treenipäivät, osahan niista oli vihkoja tuolta kellarista. Siis mulla on edelleen kaikki. Ja sitten osa koneella, mä tein sillä, mä laskin mun treenit kaikki, siis keskimäärin vuodesta 2012. Niin siis iskitsä ne kaikki johonkin Exceliin? Siis niinku, kun mulla on sekä Excelissä että paperilla joka ihan, ihminen treeni, mä oon tehnyt vuoden 2000 jälkeen. Ja laskin yksittäiset treenit. Niin mä oon keskimäärin tehnyt 634 treeniä vuodessa. Vuodessa 2000. Niin sä laskit treenien määrät. Joo. Mä luulin, että sä rupesit jotain tietysti poistoon. Ei toistoon, mutta treenimäärät. Eli tavallaan jos 634 treeniä vuoteen on se keskiarvo. Joo. Niin kyllä siellä, niin, jos sitä ujuttaisi. Niin kuin sulla on vielä toi, niin kuin sulle pitäisi niin tuplata tämä. Mä laskin sillä, että se on niin kuin yksi, koska mä en ole hirveän usein muulloin kuin ehkä jollain kisadietin yksittäisen pätkillä treenannut 2 kertaa päivässä, kun taas sähän oot vetänyt tosi paljon sitä offillakin. Mutta tämä esimerkiksi mulla, niin tällainen keskivertovolyymi, tämä kuvastaa enemmän mua, niin se olisi niin kuin vuoden aikana 8640 toistoa. Ja sitten kun tässä kohtaa, jos mä oon treenannut niin kuin varsinaisesti salilla, ja sitä ennenhän oli tietysti 10 vuotta himassa niin kuin kehonpainolla ja käsipainoilla, mitä ikinä keksikään. Mutta sanotaan se, että kun mä oon vuodesta 97 lähtien, niin heitetään 22 vuotta, kun tulee vasta 23 kai täyteen jossain, niin se on 190 000 toistoa. Että ei miljoonissa ei liikuta. Me päästään helposti miljoona. Tämähän on per lihasryhmä. Aivan. Se on totta. Kerrotaanpa, sun tulee päälihasryhmä niin 7 heti alkuun, niin menee heittämällä yli miljoonan toiston. Eli vähän vaan sanoin, että ollaan tehty miljoonia toistoja. Niin, mä puhun nyt per lihasryhmä, mutta joo, tälleen me päästiin. Saimme haluamme lukemaan vähän sen puljaamalla. Mutta se on tossa, kun miettii, että toisto on ihan tolkuton määrä kuitenkin tullut tehtyä, niin varmasti se jokainen toisto kuluttaa, niin semmoisia vaurioita tuolla on paljon, mutta itse asiassa mä voin jopa sunkin puolesta puhua. Meillä ei ole kummallakaan loukkaantumisia. Et voi puhua mun puolesta, koska mullahan molemmat pienet rintalihakset revähtäneet. No on, mutta ei niitä silleen voi olla. Meillä ei ole kummallakaan, meillä on loukkaannuttu silleen, että me oltaisiin menty sitten lääkärin diagnoosiin. Niin on sali. Niin siis salitreeneissä ei ole semmoista vammaa tapahtunut. Sä olisit joutunut tavallaan mennä lääkärin, sä olisit diagnoosi, toi on revennyt, täytyy laittaa kiinni. Toi jänne on katkenut, niin, täytyy joo, laittaa. Sellaisia isoja loukkaantumisia ei ole yhtäkään meillä. Joo, ei, että se pieniä repsottamisia, semmoisia siellä täällä, mutta eikö se, kun aika monella on silleen, että pam, hauisirtos, pam, ojentajirtos, pam, rintairtos, niin oikeasti irtosirtos. Tiedätkö, tässä musta tuntuu, että me ollaan joskus aiemmin otettu tämä esille. Mun mielestä tämä on aika hyvä sellainen bro science -havainto, minkä Dave Palumbo aikanaan esitti. Mm. Sen mielestä on kahta karkeeta sellaista niin kuin bodarityyppiä tai kehotyyppiä loukkaantumisten suhteen. Et toinen on sellainen niin kuin enemmän meidän tyylinen, että on vähän hennompi se luontainen luurankorakenne, ja että ei ole paksut luut tai mitään, jolloin se enemmänkin esiintyy, ne esiintyy niin kuin sellaisen nagging injuries, että on paljon kipuja ja kulumaa ja tulee nivelvaivoja ja tuollaista, mutta mikään paikka ei ikinä kuitenkaan niin kuin kerralla potsahda, vaan se on vaan sellaista vuosien varrella hiljalleen tulee. Ja sitten se toinen ääripää on sellaiset, joilla on ihan, tiedätkö, niin kuin norsun luuranko.
sellainen ihan tajuton, niin kuin, että ne on enemmän niin kuin, ehkä niin kuin soveltuisi johonkin voimalajeihin sen luustorakenteensa puolesta. Että ne on niin vahvoja luustoltaan, että ne ei koskaan valita mistään pienistä polvivaivoista, mutta sitten joku päivä, kun niillä pamahtaa, niin se on, tiedätkö, että se lihas repee irti. Joo. Ja toi on jännä, kun se, että varmasti siinä on välissäkin jotain eri malleja, mutta toi on ihan sellainen hauska, ja munkin mielestä sellainen suht pätevä broscience-havainto, miten voitaisiin karkeasti luokitella tyyppejä. Että me molemmat kuulutaan nimenomaan siihen hento niin kuin rakenteeseen. Sitten mä tiedän ainakin yhden poikkeuksen. Tosin toki nyt voi ihan varmasti sanoa, voi olla, että puhun ihan puuta heinää, mutta jonkun verran henkilöä tuntevana ja sitä taustaa ja kilpauraakin. Ja on oikeasti nostettu todella isoja rautoja ja on nimenomaan tuommoinen romuluisempi. Niin Mentula Jari mun mielestä ei ole kärsinyt. Onko ihan väärässä? Muistatko sä, että sillä olisi ollut oikeasti jotain isoa? Sen yhden kerran on muista sellainen rintarepsotti, kun se Milosin kanssa oli siellä Espanjassa. Reenailee. Mutta sekään ei ollut, se meni niin kuin muutamassa viikossa mielestä ohi, että ei jouduttu operoimaan. Niin, eli se oli enemmänkin niin kuin, se oli niin kuin vakava reenähdys. Joo, ei ollut mitään semmoista, että siinäkään se olisi rintalihas niin kuin irronnut kiinnityksistään. Että olisi jotain pysyvää sit, ikään kuin fyysistä tai esteettistä vauriota jäänyt. Mun mielestä Jarillakaan ei ole niin kuin silleen. Mulle ei tuu mieleen, että sillä olisi ollut mitään niin kuin sellaisia ainakaan tiedossa niin, olevia isompia loukkaantumisia. Sit. Vaikka sehän on nimenomaan rakenteeltaan sellainen se toisen niin, se ääripään iso, vahva, on. Paksuluinen, vahvan näköinen ja oikeasti kyllä, vielä vahva. Joo, ja on kuitenkin heidän voimanostoon reenannut ja kilpailukin perhanasti. No penkkipunnerusta niin. Pääasiassa. No, mutta joo, se on ehkä kuitenkin riskialta niistä voimanoston lajeista. Silleen mun mielestä on, että se on ehkä sitten se kirjoittamaton sääntö tuohon, tai poikkeus tuohon sääntöön. Että, niin nimenomaan se, niin, joka vahvistaa se säännön, että eihän tätä pitää aina yksi olla. Mutta se on ehkä itse omassa areenaamissa ollut meillä molemmilla, siis sulla ja mulla tietysti se, että jonkun verran siinä on ollut järkeä varmastikin mukana, että nämä on niin kuin. Sitten mä olen jossain vaiheessa miettiä sitäkin, että kun me molemmat ollaan vähän valitettu, olisi pitänyt tehdä silleen ja tälleen järkevämmin, olisi niitä kulmilta voinut, mutta onko se sitten loppujen lopuksi edes mahdollista, että tavallaan parin vuosikymmenen määrätietoinen, kova, määrällisesti kova, laadullisesti hyvä, tehollisesti kova kilpaurheiluun tähtäävä harjoittelu, niin etteikö siellä olisi, et voisi niinku olla sellainen tilanne, että sulla ei ole ei loukkaantumisia eikä myöskään sit mitään kulmiakaan. Se kuulostaa, että vähän oli laji, mikä hyvänsä vähän semmoiselta ehkä haihattelulta mun mielestä. Että kyllä se. Joo, ei se, siis aina se tulee. Avainsanana tuossa on se kilpaurheilun tähtäävä, koska se ei ole koskaan terveellistä, vaan siinä nimenomaan tehdään asioita joko sen kropan sietokykyä, palautumiskykyä, kestokykyä puskien tai joskus jopa rikkoen, koska mitä sä pusket sitä, jos sä et välillä rikosta, sä et tiedä, just missä näin. Se raja menee, jos sä, aivan varmasti vähintään jotain pientä damagea, kumuloitunutta vauriota tai kulumaa sieltä olisi syntynyt ihan sama miten, tiedätkö varmasti. Mutta toki mulla on se, että kun mä pystyn jälkikäteen pinpointtaamaan ne pari juttua, mitä mä tein tosi typerästi. Ja se on just se vitun vapaan takakyykyn käyttöön oikeastaan niin kuin niistä isoin. Koska se on niin väärä liike mun välityksillä. Ja se on samaan aikaan se liike, mikä mulla on niinku fakannut todennäköisesti pahiten ne polvet tai polven. Ja se on se, mikä on johtanut mulla siihen, että et kun se oli vaan se, että pitää kyykätä, vittu, jos jalat ei kasva, niin pitää kyykätä. Ja mehän puhuttiin tästä siinä jalkaliike-episodissa, että ei nyt mennä siihen, mutta että mä voisin sen yhden asian, jos mä pystyisin muuttaa, niin mä olisin joko mennyt vähintään Smithiin kyykkäämään, se olisi ollut helppo. Ja se olisi ollut silloin ihan yleinen ja tollainen, mutta kun se oli se, että pitää tehdä vapaata vittu tankokyykkyä. Ja sitten mä rupesin niinku uskoa siihen, että se on jotenkin hormonaalisesti parempi tai jotain, niin, mikä on ihan bullshittia. Et sä sitä silloin se oli vaan se dogma. Ja sitten niinku, että mä muistan sen, mä rakensin kaikki mun treeniohjelmat, varsinkin silloin alkupuolella niin päin. Ja mä mietin aina, että mikä on niinku se raastavin, rankin versio mistäkin liikkeestä, minkä mä voin tehdä. Koska ne tuntui pääsääntöisesti toimivan mulle paremmin kuin se, että mä ottaisin vaikka sen koneen version. Eli siis kaikki tollaset, että sen sijaan, että mä tekisin reisikoukistuksia koneessa, niin hyvin nopeasti mä huomasin, että no okei, jos mä menen tekemään jonkun asteista ihme vitun ylätaljaan poikittaisen penkin päällä, niin kuin GHR, niin
vielä paljon parempi tulos. Ja kaikki niin kuin, että leuanvedot ylätaljojen sijaan ja kaikki näitä. Yleensä vapaat painot taljojen sijaan. Mutta ehkä olisi pitänyt tajuta se, että mä olen edelleen kyllä sillä kannalla, että se yksi kohta, missä mä olisin voinut säästyä tosi paljolta, olisi, jos mä en olisi ollut se, mä en olisi uskonut sitä mun ympärillä pauhattua vapaan takakyykyn niin kuin dogmaa. Saanko mä tästä mennä vähän johtaa aiheen nyt? Mä joskus sitä olisin halunnut sinulta kysyä ihan niin kuin privaattikeskustelussakin, mutta eikä se ei haittaa mitään, että sen kysyy nyt, kun mä oon kuitenkin tuntenut sut aika monta vuotta tähän mennessä. Ja 2007. Joo, tuossa 13 vuotta yli on nyt aikaa. Niin sehän on aina ollut, mutta vähän niin kuin sä oot kaikessa semmoinen elämän osa-alueessa, mutta totta kai tämmöisissä asioissa, mitkä on rakkaita ja läheisiä, niin kuin urheilu, kehonrakennus ja niin kuin painoharjoittelu, niin sä oot hyvin semmoinen niin kuin tietyllä tavalla logiikka edellä. Niin kuin siis asioihin suhtautuvat. Sehän on mulla. Joo, mä tiedän sen. Mutta siinähän on tapahtunut melkoinen evoluutio siinä, jos miettii, että tavallaan... No kun siihen on tullut kokemus rinnalle. Jos sä katsot itseäsi, niin, mutta niin, tämä olikin se mun kysymys just, että jos miettii sua vaikka vuonna 2003, 4, 5, 6, ja sulla, mä tiedän, että sulla oli silloin hyvin vahva, vaikka mä en saa tunteen sulla, että me ollaan puhuttu noista ajoista, ja totta kai mä oon, niin kuin, ollaan sit, on niin kuin, oppinut ymmärtää sua sitten, minkälainen sä oot myös sen jälkeen ollut ja minkälaista pientä muutosta siellä on tapahtunut, niin silloinhan sä olit hyvin ehkä, sulla oli hyvin vahvat omat mielipiteet, mitkä sä perustit. Sä pystyt aina tavallaan perustelemaan ne jollain tavalla niin kuin järkevästi, niin se on tietty logiikka, kun asioita toteutetaan, mutta se sektori, millä sä toimit, oli niin kuin aika muista kapea. Tiedätkö, että nämä asiat on, näin asiat kuuluu tehdä, ja sä pystyt järkevästi perustelemaan, miksi. Niin se tavallaan se sektorin leventyminen, niin onko se tullut sen takia, että sulla on tullut enemmän tietoa vai enemmän kokemusta? Kokemusta. Just näin. Siis se on ihan päivän selvä. Tietoakin koska... on toki tullut enemmän tuona aikana. Niin... On sitäkin, mutta kun se vähän tukee sitä kokemusta hassusti. Että se, kato kun mun mielestä tämä menee näin ja mä pystyn itse katsomaan, se on hassu kun mä katson tänä päivänä tollaisia vähän nuorempia, jotka oikein toitottaa jotain evidence-based. Ja tota, että silloin se ensimmäinen sanotaan 10 vuotta, kun mä treenasin. Ja vaikka se on pitkä aika jo treenata 10 vuotta, mutta silti se oli vähän mun mielestä sitä todellista kokemusta niin alkaa kertyä vasta kun sä olet vähintään sen 10 vuotta treenannut, niin sä pystyt jälkikäteen perspektiivillä, hyvällä perspektiivillä ruveta arvioimaan tiedätkö, niin kuin pitkien aikavälien toteutumia, ja sitten sä oot havainnut tolle, että, ei se, että jos sä yrität niin kuin vaikka ensimmäisen 5 vuoden aikana, niin se ei ole riittävän pitkä sellainen aikaväli, että sä saisit siitä sellaista niin kuin isoa kuvaa et jälkikäteen. Tavallaan ne teoriat, minkä pohjalla sä oot rakentanut sen harjoittelun, niin sä et tavallaan pysty, niin, että sä näe niitä, just niin kuin sanoit, sä et näe sitä toimivuutta käytännössä vaan, muuta kuin sit just se, että siellä on oikeasti aikaa. Niin se siinä mun mielestä täysin luonnollinen sellainen, ei kiertokulku, vaan mikä se on, edistyskulku, joku tällainen niin polku. Että se alussa, kun sulla ei voi olla kokemusta, niin se paras tapa, millä sä voit päästä eteenpäin, niin on nimenomaan katsoa jotain suhteellisen vankkaa tietoa. Tai sitten toki sehän olisi mun mielestä ihan optimaalisinta, että sulla olisi tosi, tosi pätevä, kokenut, hyvä valmentaja. Se olisi mun mielestä se paras. Mutta mulla ei koskaan sitä ollut ja mä en koskaan halunnut sellaista, koska mä halusin itse oppia. Niin kuin vaikka kantapään kautta. Toimitaan aika erikoinen, että sä haluaisit oppia vaikka kantapään kautta, niin pitää kysyä, että miksi? On sulla yliopistollakin jumalauta proffat siellä. Niin, mutta se ei ole... mulla oli aina sellainen, ja mulla on edelleen jostain syystä sellainen, siis sehän ihan nurinkurinen, täysin järjetön mindsetti, mutta mulla on edelleen se, että jos mä en itse tavallaan omalla asioiden selville ottamisella tai omalla päänseinään hakkaamisella tai omalla, niin kuin, jos mä en omilla aivoillani saa selville vaikka, että miten mä pääsen johonkin kisaan kuntoon, niin sitten vaikka mä pääsisin toisen ohjeella kuntoon, niin mä en ole itse ansainnut sitä. Eli mulla on tällainen järjettömyys siinä. Ja mä tiedostan sen ihan täysin, että mä olisin varmasti päässyt niin kuin, ainakin isommassa osassa kisoista parempaan kuntoon, kun ei olisi pitänyt tehdä niitä tiedätkö, niin omia pääseinään hakkaamisia.
ja mahdollisesti olisin päässyt absoluuttisesti parempaan kuntoon kuin mihin mä ikinä, niin mutta kun mä tiedän sen, että jos mä olisin ottanut sen ohjeen maan ulkopuoliselta valmentajalta, niin mulla olisi jäänyt kokonaan sellainen, mä en ansainnut. Aika jännä. Niinku. Joo, että se, mutta ei nyt mennä siihen, niin se mun mielestä se luonnollinen niin kuin, polku on se, että sitten et, varsinkin tällainen mun tyyppinen niin kuin analyyttinen luonne, niin sä rupeat katsomaan sellaista niin kuin suht vankkaa, hyvää ja aika tiedepainotteista. Tiedätkö, mikä silloin oli jo, siitä oli jo se vitun, ei ollut mitään hashtageja, mutta siitä käytettiin termiä evidence-based. Joo. Nykyisin se on mun mielestä niin fucking vääristynyt se evidence-based hashtag, että et, no se on joo, koska siihen liittyy, mä vihaan sitä. Se evidence-based on kun täysin maallikot käytännössä alkoi ryhtyä ikään kuin evidence-based ammattilaisiksi jossain, on se hyvä asia, ihan sama mikä asia, niin se ongelma siinä on isosti se, että Ei maallikko pysty, ensinnäkin sieltä poimitaan yksittäisiä tutkimuksia tukemaan sitä omaa agendaa. Ei edes yksittäisiä mutta tutkimuksia, vaan ne käyttää PubMed-abstrakteja. Joo, se on vielä pahempi, mutta siellä saataan tehdä tätä, ja kun tämä pätee moneen muuhunkin osa-alueeseen kuin itse treenaamiseen ja ruokavalioon, niin ylipäätään urheilu. Että siellä otetaan niin kuin, tavallaan sitä omaa agendaa tukevia yksittäisiä tutkimuksia, se on yksi iso niin kuin fail. Ja toinen on se, että ettei sä maallikkona se edes pysty tavallaan erottaa, sä et pysty erottaa laadullista tutkimusta vähän vähemmän laadukkaasta. No siis sä tarkoitat laadukasta vähemmän laadukkaasta. Niin, laadullinen tutkimus niin, on joo, eri asia kvalitatiivista tutkimusta tai kvantitatiivista tutkimusta, ei puhu niistä, vaan sä et pysty niin kuin erottaa hyvälaatuista tutkimusta vähän vähemmän hyvälaatuista tutkimuksesta. Ei mitään konsteja tavallaan maalikolla erottaa, niin sitten tavallaan se, että sä vaan luet ne ja ehkä ymmärrät jotakuinkin sen, mitä siinä kyseisessä tutkimuksessa lukee, mutta ei sulla hajukaan, onko tämä hyvä vai huono? Ja se on itse asiassa, ja just tämä tällainen, että PubMed-abstrakteilla tapellaan ja ollaan sitten olevinaan niin hashtag evidence-based. Niin se on mennyt niin fucking sellaiseen surkupasaan suuntaan, että se oli mun mielestä parempi se alkuperäinen evidence-based, jolloin se tiedätkö, vuosituhannen vaihteessa, mä muistan, niin se oli vähän niin päin, että hei, sen sijaan, että me käytettäisiin pelkkää bro-sciencea, sitä mitä joku, tiedätkö, joku vitun iso jätkä, joku, mikä oli siihen aikaan joku Kevin Levrone, että Kevin Levronella on kädet kasvanut, kun se on tehnyt hauskääntöä tälleen, niin nyt tälleen kaikkeen pitää, koska se on Kevin Levronen, tiedätkö, tuoma viisaus. Ja Kevin Levronen on isompi kuin muut, niin sen pitää olla totta. Se on se huono, tiedätkö, niin kuin bro science. Et hyvä bro science, analyyttinen bro science on se, että sä teet käytännön havaintoja kentältä ja analysoit niitä niin kuin järkevästi ajan mittaan. Niin silloin se alkuperäinen evidence-based touhu oli just tätä, että hei, katsotaan myös, että onko jotain niin kuin tutkimusnäyttöä, että onko tutkittu mekanismeja, onko jotain tällaista, me voidaan myös sitä käyttää. Mm. Ja katsoa vähän, miten se suhtautuu tällaiseen niin kuin käytännön niin kuin havaintoihin ja kokemuksiin. Niin se oli mun mielestä hyvä sellainen triangulaatio sitten, kun sen yhdisti vielä siihen, että okei, katsotaan vähän, mitä tutkimuksista löytyy, katsotaan vähän, mitä niin kuin bro science on meille opettanut, ja sitten käytännössä kokeillaan, että onko nämä johtopäätökset, mitä me näistä vedetään, niin toimiiko nämä todellisuudessa. Ja se oli se alkuperäinen evidence base, se on mun mielestä niin kuin hyvä, mutta se on niin kuin vääristynyt niin vitusti. Mä palaan vielä tähän lankaan, että se on mun mielestä silti sellainen, sanotaan, että jos minä 14-vuotiaana menin salille, niin ne ensimmäiset vuodethan oli tietysti sitä, että mä luin jostain vitun bodausleiristä ja Masolan fictionista ja Flexista ja mistä lieneekään, jotain just Dorian Yatesin tai Rich Gasparin tai minkä ihme pro-badarin treenejä yritin kopioida niitä, kunnes hyvin nopeasti parin vuoden jälkeen mä tajusin, että tämä nyt ei oikein toimi mulle. Sen jälkeen yritti ruveta lukemaan kirjoja ja tällaisia, pikkuhiljaa pääsi siihen, että oppi löytämään sellaista niin kuin ihan sanotaan normigenetiikan omistavalle järkevää treenitietouttaa matskua. Ja se oli hyvin kuitenkin, mä sanoisin, että se painotti enemmän sitä sellaista niin kuin ehkä tieteellistä näkökulmaa ja sellaista kylmää logiikkaa. Ja silloin ehkä pikkasen ruvettiin jopa yliväheksymään sitä sellaista perinteistä bodausviisautta. Just, siinä oli, mä muistan, siinä oli tämä ongelma. Kun oli helvetin vähän tutkimustietoa, eli niin kuin varsinkin bodaukseen liittyvistä asioista, niin silloin tehtiin tämä iso virhe, että okei, koska tästä ei ole tutkimustietoa, vaikka mitä
Bodarit sanoi, että pumppi kasvattaa niin, lihasta. Joo. Silloin ei ollut. Sitten oltiin silleen, että tästä ei ole tutkimustietoa, tämä väite on bullshittia. Se on outo tavallaan suhtautuminen myös asiaan. On, mutta kun se oli vähän sellaista niin kuin just tämä, että samaan aikaan, jos sä käytät tieteellistä aineistoa, niin sun pitäisi ymmärtää, että myös tieteen rajoitteet. Ja sun pitäisi osata niin kuin tulkita sitä, ja siinähän kehittyy paremmaksi tulkitsemisessa vasta ajan mittaan, kun sä yrität tehdä. Toki niin kuin mulla sitten se, että mä loppujen lopuksi onnistuin käymään niin kuin ainakin yhden niin kuin maisteritason, tiedätkö, korkeakoulututkinnon ja kaksi kanditason tutkintoa läpi, niin siinä välissä mä oon joutunut ainakin tietyn tieteenalan niin kuin tutkimuskirjallisuutta aika paljon niin kuin siihen perehtymään, niin se opettaa niin kuin muun alan kautta sitä ylipäätään sitä, kyllä, siellä, miten luetaan, niin, miten, miten sitä luetaan. Miten tiedettä ylipäätään, niin tieteellisiä julkaisuja luetaan, ja miten tiedettä kannattaa tulkita sitten, kun se on niin kuin, myös tuossa niin kuin iso ongelma on näillä ihmisillä just se, että niin kuin puhuttiin tuossa, sitä ei osata tavallaan tulkita, eikä sitten loppujen lopuksi ymmärretä sitä, että kun mistä tahansa asiasta tälleen kärjistään saattaa löytyä niin kuin, niin jopa tieteellisen tason vastakkainasettelu ihan tutkimuspuolta. Jumala on edelleen tähtitieteilijöitä maailmassa ihan sinänsä näennäisesti päteviä, joiden mielestä mustia aukkoja ei ole olemassa. Niin ja sitten aivan, niin. Joo. Että siellä on niin kuin täysin vastakkaisia. Ihan täysin vastakkaisia, mutta tavallaan se, että kuitenkin kehorakennusharjoittelussakin se, että kun sitä nykypäivänä varsinkin sitä materiaalia tulee tosi paljon, eli sitä tutkimusmateriaalia tulee paljon, niin sitten ehkä sit ihmiset unohtuu monesti se, että kuitenkin viime kädessä kannattaa sitä konsensusta seurata aina noissa, että se tavallaan se tieteellinen konsensus jonkun tietyn ilmiön ja asian parissa, mikä se tutkijoilla on, niin sen sijaan, että tarttuu aina johonkin yhteen houkuttelevaa. Niin sellaisen, että tulee yksi tutkimus, mikä näyttää jonkun hienon, niin mä tykkään aika paljon, yllätys, niin kuin alan ammattilaisten Eric Helms ja Greg Knuckles tavasta tulkita ja painottaa tutkimusta. Mutta näitä on niin harvassa loppujen lopuksi, kun miettii, että mietitpä nyt ihan aidosti, että sulla on niin kuin tutkija, jolla on tavallaan se, joka on niin kuin teoriatasolla, niin on kuitenkin he tohtori, niin kuin PhD omilla alueilla. No, Greg Knuckles ei ole sillä maisteri. Jos miettii vaikka tämmöisiä Mike Israelia ja Eric Helmsia ja kumppaneita, niin tavallaan ne on niin kuin, että niillä on tavallaan hyvin vahva ja syvällinen teoriatuntemus ja tutkijan tuntemus ja tietämys ja ammattitaito niistä asioista, mitkä on samalla niille ainakin ulkopäin näyttää, niin myös semmoisia sydämen asioita. Joo, siis molemmat on ihan niin kuin pitkään niin kuin käytännössä myös tehnyt, ne on molemmat toiminut niin kuin ihan PT-tasolta saakka valmennuspuolella ja tolleen noin. Ja, mä tykkään siitä, miten ne molemmat on hyvin varovaisia siinä, jopa vaikka tulisi, sanotaan jostain aiheesta, tulee niin kuin meta-analyysi. Ne on silti vähän silleen, että okei, nyt tämä alkaa näyttää, että jos meta-analyysissä aletaan saada niin kuin jostain niin kuin treeni muuttujasta selkeästi yhteen suuntaan sitä konsensusta. Siinäkään kohtaan ei sano, että asia on näin kaikille ikuisesti ja piste. Ne ymmärtää sen. Ei, vaan ne muistuttaa siitä, että okei, että tämä nyt alkaa näyttää siltä, että jos sulla tulee 10 tiedätkö, uutta valmennettavaa, sä et tiedä mitään niiden vasteesta treenaamiseen, niin se valistunut lähtöarvaus sille, että mikä tyyli ehkä niin kuin 7 näistä voisi toimia parhaiten. Se on niin kuin joten, jollain tavalla tämä niin kuin on tämä, mikä tässä meta-analyysissä on, mutta sitten kun ne kolme muuta tulee aina olemaan todennäköisesti, niin kuin, jos ei päinvastaisia, niin jotain ihan muuta. Jotain tieteenhaaroja, mikä liittyy alaan, vaikka joku liikuntafysiologia tai sitten ihan ravitsemusoppikin, ne on kuitenkin siinä mielessä haastavia tieteenaloja, että kun ne ei ole semmoista mun mielestä ns. Miten se voisi luokitella HC-tieteen tekemistä? Eihän mikään muu tiede ole loppujen lopuksi kovaa tiedettä. Niin kuin sitä myös sanoin, että ne ei ole, tämä oli se, mihin mä olin tulossa, että kun ollaan tavallaan semmoisen ikään kuin aukioloman systeemin kanssa tekemisissä koko ajan, niin kuin ihmiskehu on, missä tapahtuu niin kuin jatkuvasti miljoonia eri reaktioita, ja sitten se systeemi on avonainen, se ei ole niin kuin suljettu systeemi, niin siellä ei pysty asioita ratkaisemaan niin kuin matemaattisen yhtälöön. Ei voida niin kuin tehdä se, kun tehdään näin. Kun tuohon kaavaan laitetaan tuommoinen muutto, niin lopputulos on tämä. Se on niin kuin tämä aina ja nyt, tämmöisessä niin olosuhteessa. Sä et pysty ennustamaan. Ei pysty laskemaan liian asioita. Et pysty ainoastaan justiin ikään kuin havaintojen avulla ja tutkimusasetelmien avulla sitten tekemään johtopäätöksiä. Et
että se on näin, mutta se tutkiminen on varmaan aika haastavaa just sen takia, kun se ei, niin kuin sanoit, että se ei ole niin kuin mitään teoreettista fysiikkaa. Niin. Teoreettinen fysiikka on lähellä matematiikkaa niin. Siinä, miten ns. Kova niin. Tiede on kyseessä, mutta sekin on vielä, se on käytännössä fysiikkahan on matematiikkaa. Se on sovellettu matematiikkaa, mutta tavallaan niissä on niin kuin, tavallaan olemassa se, että siellä ne on jo aika ilmiöt, mitä siellä tutkitaan, niin ne noudattelee hyvin paljon niin kuin tiettyä lakeja. Niin sitten tavallaan, joo, kun miettii jotain harjoittaa, kun siellä on, ne on niin kuin siinä mielessä outoja ne asetelmat, että jo se, että sä otat jonkun ihmisen jalkaprässiin tekemään, niin sehän on niin kuin, jos miettii sitä tutkimusasetelmaa siinä, niin sulla on niin sä oletat, että se kaikilla on niin saman näköinen se prässi. Ja sä niin kuin pistät ne siihen, niin sehän niin kuin, se on aika hazardi, ja just ton takia ehkä niiden, niin kuin sanoit, että hyvät tutkijat, niin kuin vaikka Eric Helms on, niin ei se, ei, ne ymmärtää, että ei ne voi tehdä liian suoraviivaisia linjanvetoja siitä. Että... Ja tämä on niin hassua, kun mä muistan tästä sen, että se oli just tämä ongelma, että kun täysin niin kuin maallikot rupeaa jossain kohtaa vuosituhannen vaihteessa käyttämään myös tutkimusaineistoa, niin siinä sorruttiin just tähän, että hei, sä oot väärässä, kun sä väität, että pumppi kasvattaa lihasta. Niin, mä just kävin PubMedissä ja mä yritin etsiä, sieltä ei löydy mitään tästä. Ja tietysti kun mä oon sortunut tohon noin silloin, koska se oli sitä tyhmää alkuaikaista. Jos, onneksi mä yritin niin kuin melko nopeasti niin kuin sellaisella pienellä viiveellä, että tää on niitä aikoja, kun mä oon ollut joku 18V, tiedätkö? Et sitten kun on pikkuhiljaa ikää tullut ja onneksi jossain kohtaa niin kuin saanut myös ihan formaalin koulutuksen puolesta sen ymmärryksen, että okei, et tutkimukset ei ole mikään tiedätkö, niin kuin universaali totuus, niin sitten rupesi ymmärtää sen, että no okei, että nämä antaa vaan sellaisia valistuneita arvauksia. Ja no niin juuri ei tässä mitään, esimerkiksi ei tosiaan, tämmöisessä niin osa-alueessa niin ei ole se universaali totuus, ei voi olla johtuen niiden tutkittavien asioiden luonteesta. Mutta se sitten että se mikä mulla itsellä, niin mun mielestä se on luonnollinen sellainen polku, missä siinä niin kuin eri tiedon ja tollaisen painottamisessa käytössä, niin kuljetaan on se, että aluksi sä oot ihan täys tieden narkkari. Ja että sä saat, koska se tiede kuulostaa ja vaikuttaa sellaiselle, jolla ei voi olla omaa kokemusta, eikä varsinkaan valmennuskokemusta. Sulla ei ole edes omaa treenikokemusta niin paljon, saati sitten, että sä olisit tarkkaillut muilla ihmisillä, joille sä oot tehnyt ohjelmia tai tolle, että miten, milläkin, mikä. Niin se on se ensimmäinen 5-10 vuotta mun mielestä on sitä, että sä vaan luet ja painotat sellaista todennäköisesti aika niin kuin tiedepohjaista juttua. Ja okei, tänä päivänä siitä löytyy niin kuin suoraan lihaskasvuun paljon paremmin dataa kuin löytyi 20 vuotta sitten. Silloin jouduttiin tyyliin lukemaan jotain voimaharjoittelutekstejä, että oliko tässä mitattu myös, niin kuin, että miten tällä voimanosto-ohjelmalla joku niin kuin lihaksen poikkipinta alkaa. Niin justiin. Mutta se on silti niin kuin hyvin rajallinen ja niin kuin se on väärä oletus, että jos tutkimuksista löytyy jotain, niin sitten se on se, millä kaikkien kuuluu treenata. Jos sä et treenaa tällä tavalla, niin sä oot hölmö, sä oot bro science, sä niin kuin idiootti ja juntti lihapää. Ja et mitä enemmän sitä hommaa havaitsi käytännössä, ja toki myös se, että et kun sä treenaat kilpailutavoittein, ja sä rupeat valmentamaan ihmisiä, joilla on kilpailutavoitteet, niin silloin se, että ootko sä jossain niin kuin nettiväittelyssä, onko sulla joku PubMed-linkki siellä lyömäaseena vai ei, niin sille ei enää olekaan niin suurta merkitystä kuin se, että no vittu, saatko sä itsessä tai saatko sä sun valmennettavan ensinnäkin off-seasonilla kehittymään ja saatko sä sen sitten niin kuin kisadietillä sellaiseen kuntoon, että se voittaa muita tyyppejä siellä kisoissa ja näyttää tietysti niin kuin kriteerien mukaisesti hyvältä. Ja siinä kohtaa, niin kun mulla on tullut vastaan vuosien varrella, koska mähän jeesasin esimerkiksi Teemua silloin niin kuin niihin 2006 kevään kisoihin. Mä opetin sen poseeraamaan tolleen ennen kuin mä olin itse kertaakaan kilpaillut. Että mä jeesasin sitä viimeistelyssä ja dietillä tolleen, että se periaatteessa oli vähän niin kuin mun ensimmäinen kisavalmennettava. Mä valmensin sitä niin kuin ennen kuin mä itse kilpailin 2006 syksyllä. Niin mä aloin sitä kautta saada ihan helvetin arvokasta käytännön sellaista niin kuin kokemusta, nyt voidaan puhua valmennuskokemuksesta, missä, ja mulle tuli vastaan myöhemmin niin kuin vuosien varrella tällaisia, missä niin kuin, että jos sä mietit jotain kaloriteoriaa ja tällaisia, että okei, tämä tyyppi syö tän ja tän verran ja se treenaa toi ja ton verran, että sen kuuluisi kaikkien numeroiden mukaan, että tämän dietin kuuluisi edetä, mutta ei etene. Niin mitä sä teet? Niin, joo.
Ja kun se vastaus kyseisessä keississä ei ollut se, että no niin, nyt pudotetaan entisestään kaloreita ja lisätään entisestään liikuntaa, vaan se oli oikeasti se oli niin yli. Silleen, ja se, siis siellä on tullut sellaisia, mitkä on mennyt niin ristiriidassa sen tavallaan hyväksytyn, tutkitun sen hetkisen tiedon kanssa, että mä jouduin jossain kohtaa ihan vaan sen takia, että jos, mä voin joko pitää kiinni, tiedätkö tästä, että tiede on Jumala, tiede, tiedätkö, on faktaa ja kaikki pitää tehdä tieteellisesti, jolloin osa mun valmennettavista ei pääse just kuntoon, näin. Osa mun valmennettavista ei pääse perille, mä en itse pääse perille, tai mä voin hyväksyä sen, että se tiede ei ole Jumala, se tiede ei ole absoluuttinen fakta, vaan myös täytyy niin kuin käytännössä katsoa. Ja silloin mä rupesin enemmän niin kuin sitten, että okei, no mikä nämä on, mitkä nämä on nämä, tiedätkö, perimätiedot? Mitkä nämä on nämä bro science-jutut? Ja sitten sen bro sciencein sisällä, niin siellä on hyvä tehdä sitä niin kuin erottelua sellaisen hyvän analyyttisen bro sciencein ja sellaisen ihan juntti umpipaskan, tiedätkö, niin kuin, että no se oli iso niin, jättä, se sanoi näin, niin. Se on varmasti parempi kuin se, että sulla on ollut 10 valmennettavaa niille, koska ne on pienempi kuin se salin iso jatka. Niin se oli, koska tuolla logiikalla aina tähän palataan siihen, että jos toi olisi, miten se oikeasti toimisi, toi juntti bro science, niin se jätkä, joka on tällä hetkellä Mr. Olympia, niin sen kuuluisi olla se malli, miten kaikki treenaa ja kehittyy parhaiten. Eli niin kuin, hetkinen, tällä hetkellä siellä on Brandon Curry ja Mr. Olympia. Niin meidän pitäisi kaikkien treenata niin kuin, tiedätkö, Brandon Curry, ja meidän kaikkien pitäisi kehittyä parhaiten sillä Kuwaitin Brandon Curry-treeniohjelmalla, jos toi juntti Science pitäisi. Tämä on vaikea, kyllä joo, se on, mutta edelleenkin se tavallaan se yhdistelmä just sitä, että ymmärtää jonkun verran ihmisen fysiologiaa, että tavallaan se tiede on niin kuin sieltä, mutta just tulkita niitä yksittäisiä tutkimuksia, niin silloin semmoisella alueella, missä ehkä sitä näiden evidence-based treenaajien kannattaisi jossain vaiheessa ottaa pikkasen niin kuin etäisyyttä asiaa. Kun se miettii, niin tiede, ei onko mikään muu tiede kuin just tyyli liikuntafysiologia, niin hataralla, ei taloustiede, sitähän on, eikö sitä ole kutsuttu niin kuin dismal science? Taloustieteilijät no, itsekin, että se on niin kuin niin, ikään kuin huono niin tiede tai synkkä tiede. Että se, niin vaikka se sanotaan ensinnäkin rahan määrä, mikä sen tutkimukseen ja sitä kautta se absoluuttinen tutkimuksen määrä, niin on aivan, niin kuin, en tiedä kuinka monen teen potenssiin, kun verrataan. On, mutta edelleenkin on samoja elementtejä. Niin. Mielestäni joku Harvardin taloustieteen proffa oli se kirja joskus kirjoittanut, just kuten Dismal Science, että se on niin kuin taloustieteestä, että kun siellä välillä asioiden ennustettavuus on ihan yhtä huonoa kuin esimerkiksi tässä. Sehän on se random walk. Että se mutta ei, tavallaan mä, kun mä oon kattonut mulla on jälkikäteen se perspektiivi, että miten se on kulkenut se, että sä lähdet siitä, että ekaksi sä et tiedä mitään. Sitten sä luet jotain, tiedätkö, niin kuin, se olisi varmaan nykypäivänä, kun kukaan ei lue lehtiä tai katso mitään, tiedätkö, niin kuin treeni VHS tai tollaisia, mitä probadarit, vaan ne katsoo somesta, että jos joku Simeon Panda näyttää just kovalta, tai joku, tiedätkö, että ne katsoo jonkun somejulkisbodarin tällaisen, niin aha, että toi näyttää noin kovalta, no munhan kannattaa treenata tolla tavalla, mitä toi treenaa, koska sitten mä näytän samalta. Niin se on sitten se seuraava vaihe, mikä on edelleen aika hölmö. Vasta sen jälkeen lähtee se, että okei, no tämä ehkä tämä Simeon Panda-treenien kopiointi niin kuin mulle toiminut, niin ehkä mun pitäisi etsiä jotain vähän järkevämpää infoa, mutta siinä yleensä sitten aluksi joudutaan, kun sulle ei ole sitä konkreettista kokemusta ja historiaa havainnoista, niin sitten sä ylipainotat sellaista tieteellisyyttä ja pummeni abstrakteja ja tällaisia, ja vasta sitten, kun sulla alkaa olla se vittu 10 vuotta sitä hommaa, tiedätkö, vyön alla, ja toivottavasti sen 10 vuoden aikana sä oot niin kuin pitänyt silmät ja korvat auki ja yrittänyt koko ajan oppia lisää, niin silloin sä pystyt ruveta tekemään jälkikäteen niin kuin oikeasti havaintoja. Hyviä havaintoja, kyllä, analyyttisiä havaintoja, ja sulla alkaa olla niin kuin mahdollisuus edes niin kuin käyttää omaa kokemusta. Ja siinä on joku johdonmukaisuus myös niiden havaintojen tekemisessä ja niiden tulkitsemisessa. Me tehdään silleen, että pidetään nyt 6 taukoa, ja tiedätkö mitä, me otetaan pari kyssäriä, meillä on jäänyt niitä vielä isolla jää silloin aikaisemmasta, niin käsittelemättä. Napataan 1-2 kyssäriä. Mistä vitusta me edes puhuttiin tämä ensimmäinen tunti? Syksystä. Nyt kuselle.
Noniin. Alkaa riitellä äsken, että kaivettiin kysymyksiä, että mitkä kysymykset täällä nyt on, mitä on käyty läpi ja mitä ei, mutta mä löysin sinun lähettämän minulle, niin, sinun minulle lähettämän niin sähköpostin. Joo, siinä on niitä. On, mutta mutta täällä, on, täällä oli aika hyvä kyssäreitä, no, mun mielestä hauskoja. Venäis, mä kaivan sen saman failin esille. Tässä olisi tämmöinen, kun Jummi Jammi kysyy. Tämä on ollut podcast 35. Oletteko hyödyntäneet HRV, the heart rate variability, omassa harjoittelussa ja palautumisen seurannassa? Ja näettekö sen seuraamisen tuovan lisäarvoa bodausharjoitteluun? Mä itse asiassa voin tällä kertaa vastata hyvin lyhyesti. Yllättävän kyllä. Katoppa. Eli en ole käyttänyt. Ja syy miksi, niin mä oon kaikesta niin kuin HRV:hen liittyvästä kirjallisuudesta ymmärtänyt sen, että se ensinnäkin on huomattavasti parempi ennustamaan jotain tuollaisia kestävyysharjoittelun niin kuin rasitustiloja. Jaa. Toki myös varmasti yleisesti sellainen, mutta se tulee jälkikäteen se tieto. Eli Jaa. Siinä kohtaa, kun se HRV alkaa antaa sulle niin kuin indikaatiota siitä, että hei, nyt sä et ole enää palautunut hyviä tolleen, niin sä oot jo mennyt aika syvälle sinne, ja se ei niin kuin auta ennustamaan sitä. Mutta voisiko se toimia, kato, mä en ole tuota ikinä, kun mulla ei ole mitään aparaatteja, millä seurata, mutta tänä päivänähän ne esimerkiksi ne sormukset ja kaiken maailman rannekkeet ja kellot lukee aika tarkkaan noita. Niin sitä voisikin miettiä toisinpäin, mulla yksi valmennettava laittoi mulle viestiä tuossa noin, kun oltiin kevennetty. Normaali treeniohjelman mukainen kevennys tuli siihen, niin laittoi ihan hauska info, kun se on träkkäily noita. Ja laittoi ne niinku havainnot tukee sit, ne omat havainnot tukee niinku sitä dataa. Et oli tosi raskas 9 viikon nousujohtainen harjoittelukausi takana. Ja sitten otettiin vähän reippaamman pituinen kevennys siihen, kun oikeasti se oli aika kovaa se meno alkoi olla siinä 9 viikon jakson lopussa. Ja olisiko siinä toista viikkoa kevennelty. Niin se oli hauska, että 9 päivän jakson lopusta tähän hetkeen niin leposykkeet pudonnut noin 20 lyöntiä. Joo, en mä sitä epäile, etteikö se varsinkin jälkikäteen analysoituna. Niin, eli tavallaan tolleen se on ehkä sit mun mielestä käyttökelpoisempi, koska siinä itse tilanteessa sitä on vaikea varmasti just ton takia, sä et pystykään seuraamaan sitä dataa niin kuin silleen, että olenko mä liian rasittunut, mutta tavallaan sitten, että kun sulle tulee se palautumisjakso, niin jos sen vaikka viikon kahden mittaisen jakson aikana, niin sitten ne havainnot niin kuin niistä leposykkeistä tukisi sitä, minkä takia niin kuin niitä muita havaintoja, mitä sä oot tehnyt, että sä oot levänneempi, freshimpi olo ja sykkeet on laskenut, leposykkeet on laskenut, niin silloin se ehkä myös voi turvallisen mielin tavallaan lähteä sitten uuteen kehittävään kauteen siitä. Joo, mutta se edelleenkin tuollaisena, mitä nyt eri näitä markkereita on palautumisen, sanotaan seurantaan, ehkä mieluummin jopa ennustamiseen, koska silloin se on niin sanotusti actionable. Eli jos sulla on joku, millä sä pystyt jo etukäteen vähän ennustamaan, että hei, nyt tää alkaa mennä yli. Että nyt pitäisi mielellään jo keventää. Niin kun siihen löytyy ihan sun oma yleinen vitun olotila. Niin. Ei siinä tarvii mitään HRVtä ruveta, koska se HRV edelleenkin, niin se mun käsittääkseni se tulee pikkasen esilleen jälkijunassa ne efektit. Että silloin kun sä rupeat siitä dataa näkemään, että nyt ollaan tavallaan niin kun menty palautumisessa huonoon suuntaan, niin sä oot jo mennyt jokin aika sitten sen pisteen yli, missä olisi kannattanut keventää. Joo, mutta ehkä se on just näin, että tavallaan ne kertoo huonosti sitä, tavallaan ne on huono tavallaan muuttua ja ilmoittaa sulla sitä, että ollaanko liikkumassa huonoa suuntaan. Ne pystyy sitten kertoa sulla sen, että nyt ollaan menty hyvään suuntaan. Ehkä noin päin, mutta en mäkään, ei mulla ole edes mitään vermettä millä. Kai semmoisen voisi jostain sormusta kokeilla, jotain. Mutta no ei. Mulla on edes älypuhelinta, niin en mä pysty niin kyllä mä sen tiedän. Sitten otetaanko yksi nopea kyssäri. Lekak kysyy edelleen samasta podcastista. Onko dietiltä offille siirryttäessä hyvän insuliiniherkkyyden ylläpidon kannalta perusteltua sijoittaa päivähiilarit mahdollisimman vähille määrille aterioita? Syön päivässä 5 ateriaa ajatuksena syödä hiilareita ainoastaan 2 aterialla. Ei ole kantanut hänen tapaansa syödä, mutta noin ylipäätään ehkä voisi tuosta jotain kommentoida. Se hiilarin kokonaismäärä päivän aikana on 100 kertaa merkittävämpi kuin se, että rupeat sä kikkailemaan jollain yksittäisillä aterioilla. Eli se, että sulla pitää olla sun kropalle, sun glykolyyttiselle kulutukselle ja tiedätkö, lihasmassalle, kaikille tällaiselle, niin pitää olla sopiva määrä hiilaria.
se, että syöt sen yhdellä vai yhdessä osassa vai kuudessa osassa päivän mittaan, niin sillä ei ole sen jälkeen niin lähellekään yhtä suurta merkitystä kuin se, että onko se päivän kokonaismäärä sopiva. Tai ehkä jopa viikkotasolla niin. Voisi, koska niitä voi syklittää. Voi. Se on itse oma niin kuin kokemus tukee. Tuota, se on ihan yksinkertaisesti, voi siitä myös päätelläkin. Että jos sä oot niin kuin, tavallaan offille, kun siirrytään, niin se olisi aika epäonnistunut offi, jos sulla on ravitsemuksen olotila ja olosuhde ei ole niin kuin optimaalinen. Ja se optimaalinen olosuhde taas tarkoittaa sitä, että sulla on koko ajan niin kuin lihasglykogeenit riittävän täydet. Sulla on energinen olo ja sulla on energiaa riittävästi käytettävissä. Mutta jo se, että sulla on jatkuvasti lihasglykogeenit täysin, niin pitkässä juoksussa huonontaa insuliiniherkkyyttä. Että en mä ainakaan saanut niin kuin sillä ruokavalio tavallaan aterioiden ajatuksella, mutta se on aina vaatinut sitten semmoisen viikon tai kahden jakson sinne väliin. Näitähän mä oon aikoinaan tehnyt tosi paljon tuossa. Että oli vaikka useamman viikon niin kuin selkeästi ja söi kohtuu isojakin määriä. Sitten otti aina sen 7-14 päivää sinne väliin ja aina jotain siltä väliltä, mikä tietysti yksi funktio sillä jaksolla oli nimenomaan insuliiniherkkyyden parantaminen. Mutta se on aina vaatinut itselläkin tuonne useamman päivän vähintäänkin. Joo, ja nimenomaan niin kuin itse asiassa se kaikkein oleellisin on siinä se miinuskalorivaihe ja glykogeenien jonkinasteinen tyhjentämisvaihe. Mä otin sen, tuo viimeisen se onnistunut kokeilu 2016 jakso, mä tein sitä itse tosi pitkään, se on melkein yli vuoden taas jopa tehnyt, niin oli just, että otin aina ne miinuskalorijaksot niin kuin silleen, että mä vielä aloitin ne semmoisella tyhjennyksellä. Joo, eikö siinä ollut sellainen, että sä vedit niin kuin alkuun ne ihan lähes ketotasolle? Joo. Ja sitten jotain niin kuin intervallisittiä siellä. Se oli ihan, joo, se oli niin kuin 2-4 päivää. Oli silleen, joo, sellainen niin kuin tehotyhjennys. Todella alas. Ja sitten siinä tehdään paljon joko intervalliharjoitetta tai sitten salilla punttireeni on niin kuin hyvin tosi glykolyyttistä. Eli semmoista just niin kuin vaikka kiertoharjoittelutyyppistä. Mm-hmm. Ja sillä vedetään se 2-4 päivää. Ja sitten vasta alkoi se perus miinus, ikään kuin miinusjakso siihen niin, että saatiin nopeasti se kroppa semmoiseen tilaan, missä mikä on niin kuin myös sen insuliiniherkkyyden parantamisen kannalta niin kuin hyvä. Joo, nämä yksittäiset ateriakikkailut, että se on ehkä sitten lähinnä sellainen, että jos se sattuu olemaan se sun just sulle sopiva dietiltä plussalle ensimmäinen siirtymishiilarimäärä semimatala, niin silloin se on varmaan niin kuin käytännössä vaan mukavampi syödä ehkä yhdessä tai kahdessa osassa kuin pilkkoa se niin kuin hyvin pieni hiilarimäärä, jos se on pieni, niin kuudelle aterialle silloin se vaan niin kuin tekee vihaseksi. Se on totta. Mut silleen mekanistisesti, niin ei mun käsittääkseni siinä ei pitäisi, niin kuin, ja varsinkaan kokemusten perusteella, niin se on tärkeämpi se kokonaishiilarimäärä, että sitten se on aika hyvin, ei edes tois vaan jotain 18 sijaista se, että miten sä jaottelet niitä. Sir Selson täällä kysyisi edelleen sama podcasti 35. noista. Ihmiset on aika paljon kertonut meiltä tätä lisäravinen jaksoa. Tässä olisi muutama kyssäri. Me voitaisiin jossain vaiheessa kyllä sitten tehdä semmoinen. Niitä on niin paljon niitä kysymyksiä tullut. Kohtaa, niin voidaan ihan hyvällä. Sellainen, tiedätkö, kun nämä Panda ja Sörsessä, Leina on sama, koska jotkut vaihtaa nimimerkkejä. Nämä on niin vanhoja nämä vitun kysymyslistaukset saattanut vaihtua ja jätkillä nimimerkit siellä siinä välissä. Eli sellainen pikkuhiljaa tällainen painostus, että joka vitun podcastin kommentteihin. No niin, lisäravinen jakso odotellessa. Niin se nyt pikkuhiljaa joudutaan silleen, että vittu, näin ei koskaan lopeta, että jossain kohtaa pakko puhua niin lisäravinteesta. Mutta kyllä me se otetaan. Se on ihan tuommoinen, vähän sahapuruaihehan se on, mutta tehdään silti. Jansku 13, missä iässä pitäisi aloittaa viimeistä, jos haluaa ottaa bodauksen tosissaan? Tietenkin yksilökohtaista, mutta se olisi koskaan ollut erittäin urheilullinen, vaan sellainen melko keskivertopoika kautta mies. No, toi vanha urheilutausta toki niin kuin auttamissa. Mm. Siis se on ihan yksikäsitteinen se, että sulla on todennäköisesti parempi palautumiskapasiteetti, työkapasiteetti. Sä todennäköisesti osaat treenata kovempaa, ottaa itsestäsi enemmän irti, jos sulla on jostain muusta kuin punttitouhusta niin kuin hyvät, kovat taustat. Että jos ei ole oikeastaan mitään urheilutaustaa, niin silloin mä sanoisin yleisenä nyrkkisääntönä, että kannattaa sitten ehkä aloittaa vuosi tai pari aiemmin se bodaaminen, kuin sellainen, että jos jollain muusta lajista, varsinkin teho kautta voimalajista,
Eikä tarvitse, voi olla joku, silleen kyllähän näitä on hyviä jotain pikajuoksua tai niin kuin telinen voimistelu, ne on ehkä ne suorimmat silleen, mutta mitä tahansa missä niin kuin tehdään, ainakin intervallin luontoisesti niin kuin myös kovatehoisia pyrähdyksiä ja tollaisia, niin jos sulla on sellaisesta hyvä pitkä tausta, joo, niin onhan näitä vittu nähty, että tyypit aloittaa lähes 30-vuotiaana ja ne on muutamassa vuodessa saa sen verran kehitystä, että ne pystyy jo kilpailemaan. Joo, mutta sen verran pitää itse, tai jos mä vastaan tuohon noin, niin kehonrakennuksessa sillä ei ole käytännössä ei ole mitään väliä. Että se on niin kuin, kun miettii aina sitä niin kuin ihan siis kaikki kehon muokkaus, lihaksen kasvatus, niin kun siellä ei tavallaan, se ei vaadi niin kuin mitään semmoisia ominaisuuksia, joita ei pystyisi kehittämään jonkun tietyn kauden. Se ei vaadi semmoisia ominaisuuksia, mitä ei pystyisi kehittämään, kun joku tietty kausi on mennyt ohi. Otetaan esimerkkinä, että jos sulla että valtaosa lajeista, lähes kaikki, koska tuolla ei ole mitään, ei tuolla sinänsä urheilua, siellä ei urheilla oikeasti, harjoittelu pitää sellainen elementtejä, mutta se ei vaadi niin kuin mitään, että se, että sinusta on hyvä kehonrakentaja, se ei vaadi teknistaidollisesti. Niin, että sä oot niin kuin hyvä kehonrakentaja, niin se ei vaadi sulta teknistaidollisia ominaisuuksia. Ei käytännössä hirveästi. Mitään. No ei käytännössä mitään semmoista, mitä sä et voisi oppia. Jos miettii, että kun ihmisellä tulee erilaisia herkkyyskausia 2-7 vuoden vanhana, tulee ensimmäistä, milloin ihminen oppii motorisia niin kuin tarkkoja perustaitoja. Sitten 7-12-vuotiaana opitaan niin kuin hyvin paljon lajitaitoja, koordinaatio- ja nopeusominaisuuksia. 11-14-vuotiaana tulee liikkuvuus- ja nopeuskästävyys, herkkyyskaudet. Eli tavallaan, ja nämä on niin kuin lajispesifisiä siinä mielessä, että se ei riitä, että sä oot urheilu. Sanotaan näin, että jos sä oot tosi hyvin vetänyt tavallaan herkkyyskaudet huomioon ottaen jalkapalloa harjoitella. Et sä voi vaihtaa jääpalloa sen jälkeen. Se ei yksinkertaisesti on. Susta ei tule koskaan huipputason jääkiekkoilija tai jääpalloilija tai käsipalloilija tai tenniksen pelaajaa. Vaikka jalkapallo vaatii ihan samalla lailla tiettyjä niin kuin motorisia ominaisuuksia ja teknistaidollisia ominaisuuksia. Tai ne vaatii eri teknistaidollisia ominaisuuksia, mutta tiettyjä elementtejä se on samassa, kuten räjähtävyys, liikesuuntien nopea vaihto, hahmottamiskyky, se on kuitenkin joukkueella ja pallopeli kyseessä. Niin, mutta se on niin lajispesifisiä, että jos sä niinku tavallaan on missannut ne herkkyyskaudet, eli sä et voi aloittaa niinku jalkapallon pelaamista 19-vuotiaana ja tähdätä huipputasolle. Ei tule tapahtuu. Etkä tenniksessä, etkä käytännössä missään, missä on niinku... Paitsi jos sä oot goon. Tiedätkö se? Se oli tää, mä en muista mikä sen jätkän oikein, se oli joku Doug Smith tai joku, ja sitten teki siitä ne kaksi leffaa. Se aloitti, se oli entinen amatöörinyrkkeily. Siis modernissa maailmassa, vai puhutaanko nyt jostain 30-40-luvusta? Ei, kun tää oli, oliko tää joskus 2000-luvulla tai jotain, 92-luvulla, niin se oli aloittanut niin kuin silleen, että sillä oli tausta nyrkkeilystä. Joo. Ja se oli kova tappelija, ja sitten se päätti, oliko se 21-vuotiaana, että hän haluaa pelata ammattilätkää. Se ei ollut koskaan eläessään luistellut siinä vaiheessa. Niin siis tämä leffa Goon ja Goon 2, niin ne perustuu löyhästi siihen tarinaan, mutta se oli ihan oikea tyyppi. Niin se opetteli luistelemaan tolleen, ja siitä tuli tappelija. No joo, mutta tämä on, ehkä, onneksi niitä ei nykyjääkään, kun se ei näin ole. Mutta, tietysti, joo. Se oli silloin, kun siellä sai vielä, niin kuin, mä en ole niin tarkkaan perillä näistä, niin kuin, sanotaan NHL, näiden niin kuin säännöistä, mutta käsittääkseni silloin se oli vielä, että silloin jos se jäällä, joo. Niin se saa tapella siellä, ja se oli se yksi rooli, mikä oli joukkueessa, oli se tappeli ja se enforcer. Joo, tänä päivänä niitä ei enää ole, mutta joo, mä vähän veikkaan, että kyseistä niin, herraa ei laitettu. Tai niiden pitää myös osata pelata kunnolla. Kunnolla, mutta niin kuin mä vähän veikkaan, että kyseistä herraa ei kuitenkaan ole laittu ratkaisuhetkellä jäälle, kun ollaan yhden maalin takaa jo asemassa. Niin ei, kun se laitettiin sinne hakkaamaan se toisen joukkueen enforcer sitten. Niin kuin, mutta että silloinkin hän vaan niin kuin on poikkeuslaji, missä hän pystyi hyödyntämään sitä omaa osaamistaan. Niin se oli hankkinut eli se oli käytännössä nyrkkeilijä, joka opetteli nyrkkeilemään luistimet jalassa. Niin. Mutta tälleen normaalisti kaikista muista niin kuin urheilulajeista, kun se tavallaan, jotta se pystyisi mennä pitkälle sen lajissa, niin sun pitää olla läpikäyn oikeassa ajassa sen lajikehityksen myötä tavallaan ne tietyt herkkyyskaudet.
Ja jos sä oot yhden herkkyyskauden missannut, niin sä et saa uutta mahdollisuutta siihen. Sitä ei vaan se tule enää. Se on vähän kylmä, joo. Ja, mutta kehonrakennuksen ei ole tätä. Tuolla on hurun mykkä huipputason kehonrakentajia, jotka on aloittanut kehonrakennusharjoittelun vasta aikuisijällä. Niin, ja kun se, niin se on ulkonäkölaji. Se on niin kuin... niin, ja kun se on niin yksinkertaista, sanotaan, että sä et tarvii mitään äärimmäistä nopeutta ei. Siinä. Sä et tarvii mitään äärimmäistä räjähtävyyttä, sä et tarvii äärimmäistä käsi-silmäkoordinaatiota. Ei. Ei mitään tällaisia, mitä niin kuin tuollaisissa monissa muissa lajeissa, niin jos sulle ei ole, niin sulle ei mitään mahiksia. Ei. Ja se on ainoa, mitä sun pitää oppia, niin on tavallaan kyky vaan suorittaa mekaanisesti loppujen lopuksi aika yksinkertaisia liikkeitä ihan vitullisessa kivunsietotilassa. Kyllä. Ja sitten siis, toisenlaisen genetiikan silleen, että sun tavallaan kroppa vastaa, että siellä on tiettyjä ominaisuuksia, mitkä vastaa niin kuin hyvin vastusharjoitteluun sitten, mutta niitä niin, ominaisuuksia voi olla ihan perustavan tallaan, että nehän on tiedätkö, että sä oot niin kuin vaan geneettisesti se kroppa ottaa reeniä vastaan oikein lailla. Mutta tavallaan siellä ei ole niin kuin kehonrakennusharjoittelu ei edellytä, että sä oisit läpikäynyt pitkän junioritaustana. Joo, ei. Että ei. Susta voi tulla hyvä. Koska sitten miettii, että se kuitenkin lihashypertrofia, niin se ei ole sillä lailla ikäsidonnainen asia, niin kuin moni muu fyysinen aktiivisuuteen, tai varsinkin sitten huippu-urheiluun, kun sen liittää, niin teki on. Eli niin kuin nopeusominaiset kärsii aina, kun ikää tulee lisää, jos puhutaan niin kuin nyt siitä, kun ollaan niin kuin vaikka murrosikä käyty jo läpi. Niin ei lihaksen tavallaan lihashypertrofia, sitä tapahtuu meissä jatkuvasti, harjoitellaan me tai ei, niin uutta lihaskudosta muodostuu. Mutta se ei ole niinku samalla lailla ikäsidonnainen asia sitten, että sä voit 40-vuotiaana pystyä kasvattamaan merkittävästi lihasta. Niin ja kun sitten mennään tähän niinku kenttähavaintoon. Niin. Niin kun tuolla on oikeastaan niin päin, että huippubodareiden keski-ikä siinä niin kuin omassa primissa niin on lähempänä mun mielestä 40 kuin 30. Just näin. Ja sitten maailmalta löytyy taas vaikka kuinka paljon esimerkkejä, missä, jos sä vertaat sanotaan jotain 40-45-vuotiaita kärkikisaajia, 20-25-vuotiaita, niin se on todennäköisesti 40-45-vuotiaat. Niin, joo. Niin. Mä en tiedä, yhden toisen lajin, jossa toi toteutuu samalla lailla, se on golfi. Mutta se on vähän kuitenkin ehkä tietyssä mielessä epäfyysinen, todella paljon teknistä taitoa vaativaa kokemusta. Mutta se ei ole samalla lailla niin kuin fyysinen kuin monet muut urheilulajit, mutta golfi on... Siinä on enemmän sitä sitä pelaamistaitoa ja pelisilmää ja kaikkea tuollaista. Niin, ne fyysiset ominaisuudet niin... on tavallaan golfissa semmoisia, mitkä ei suoranaisesti huonone samassa suhteessa sitten, kun ihminen ikääntyy, kun jotkut muut fyysiset ominaisuudet. Mutta sitten kehonrakennus, kun se ei ole niin kuin sinänsä fyysinen urheilulaji, se ainoastaan harjoitellaan fyysisesti, mutta sitten urheilulajihan on sitä, että me saadaan lihasmassa vaan kasvamaan. Ja sitten jos on riittävän hyvä genetiikka, niin ei tarvitse edes treenata. Vähän puhuttiin Filhiitistä tässä jo tuohon alkuun. Mutta joo, että siinä ei ole, ehkä kannata miettiä tolleen, missä jässä pitäisi aloittaa. Aloittaa sitten, kun se tuntuu kivalta ja hyvältä. Niinpä, ja sitten ehkä nyt kannattaa sitten vielä loppujen lopuksi miettiä tätä, kuinka moni tulee ikinä oikeasti ansaitsemaan mitään rahaa tai saati sitten elantoaan niin, millään urheilulajilla. Niin, jos oikein... Loppujen lopuksi kaikki me, jotka vaikka niin kuin kuinka tiedätkö tosissaan urheiltaisiin, me ollaan silti amatööriharrastajia. Kyllä. Eli sitä tehdään loppujen lopuksi, vaikka jotkut saattaa saada, tiedätkö, niin kuin, moni saa sponsoreita, moni saattaa saada jotain, niin kuin, että osasta saattaa jopa tulla semipro jossain mielessä, mutta silti enemmän tai vähemmän sitä tehdään siitä syystä, että siihen lajiin ollaan itse joskus haksahdettu. Kyllä, näin se on. Ja siitä tykätään, ja sitten se on, tiedätkö, niin sen takia kannattaa vaan, niin kuin, että jos sä haluat vittu bodata, niin sitten sä rupeat bodaamaan. Ja usein se kannattaakin silleen niin, että ja mikä se normaalistikin aika monesti se tausta on, että kannattaa valita lajikseen oikeasti mikä tahansa muu kuin kehonrakennus, kun on, on nuori. Treenata siellä, yrittää kehittyä siinä, koska siinä lajit on vaan oikeasti järkevämpiä lajia suoraan sanottuna. Ja sitä miettii vaikka ihan sitä fyysistä harjoittelua. Kehonrakennusharjoittelu on tosi yksipuolista harjoittelua, vaikka vastusharjoittelu sinänsä on hyvää, mutta se tapa, millä sitä kehonrakennus tehdään, se on tosi yksipuolista.
Mutta panostaa mihin? Se voi olla se, monipuolista, okay, mutta harva tekee sitä monipuolisella tavalla. Joo, tämä tarkoitin, se ei toteudu monipuolisena käytännössä. Niin, niin. Että se voi olla. Mä oon taas sillä kannalla, siis tätähän mä oon toivottanut paljon, että et jos tiedetään, mitä tehdään. Niin, just näin. Ja oikeasti, niin mä ehkä otin kantaa siihen, mitä se käytännössä on. Harjoittelu voi olla pidemmän päälle, tiedätkö, monipuolisin ja sellainen niin kuin terveellisin yleinen yksittäinen liikuntamuoto, mitä on olemassa, mutta todellisuudessa sitten se, miten valtaosa tekee, sitä päätyy niin toteuttamaan, niin se on niin kuin kaukana siitä. Ja ehkä se, mitä mä olin sanomassa, just se, että panostaa mieluummin tuollainen nuori ilmeisesti henkilö kyseessä, kun kysyy, niin mihin tahansa muuhun lajiin, joka vaan tuntuu kivalta ja hyvältä. Ja sitten jos kun aika moneen kuitenkin lajiin sisältyy sitten jonkunnäköinen voimaharjoitteluelementti, niin se tavallaan sähän tiedostamattasi treenaat myös kehon rakennusta tavallaan silloin. Totta kai. Ja sitten jos aina vuosi on mennyt siinä ja se laji, mikä hyvässä ikinä on ollutkin, niin sitten jos se siitä jää ajankuluessa pois, sitten siitä on tavallaan sellainen luonnollinen siirtymä sitten, aika helppo tehdä, jos se edelleen kiehtoo se paino- ja vastusharjoittelu. Niin sitten niin kuin ikään kuin sinne kehon rakennusta ja kehon muokkauspuolelle enemmän. Mutta mun mielestä se on niin järjetöntä nuorena alkaa miettiä sitä, että mä oon niin 15 ja musta tulee niin ammattikehon rakentaja tai joku muu, niin se ei ole kauhean mun mielestä hedelmällinen lähtökohta. Koska sä voit siirtyä just myöhemmin, jos sytykkäät muihin laihin sammuu. Plus itse asiassa tosta on taas varoittavia esimerkkejä. Siis silleen, niin kuin, että muistatko tällaisen kuin Richard Sandrak? En. Se oli Little Hercules. Voitko lopettaa kysymys, että muistatko ja tiedätkö, onko meidän kukaan tyhmä kuva? Siis se oli sellainen oikein, niin kuin, että se oli 9-vuotiaana guest-poussaamassa jossain Mr. Olympia väliajalla tai jotain. Kun se oli tietysti ihan rippet kunnossa ja sillä oli jonkin verran lihasta ja sen vanhemmat oli monella. No mä en edes viittaa. Se oli vaan treenauttanut sitä ja dietauttanut sitä ihan vitusti, mutta se oikeasti, se teki jopa muutama jonkun sellaisen, tiedätkö, niin kuin esiteinileffan, okay, missä ne hyödynsi. Että se pääsi niin kuin Hollywoodiin silleen johonkin toisiin pikkuleffoihin, missä se oli sitten Little Hercules. Mut nyt kun se on täysikäinen, niin se on sellainen, että se on ihan sellainen pulla myös se, tiedätkö, hipin näköinen jätkä, joka ei varmaan ole treenannut viimeiseen 5 vuoteen, koska se vaan niin kuin ajettiin todennäköisesti. Mutta täytyy sanoa, että mä oon tosi hyvilläni, että jos toi tarina on mennyt tolleen, koska mietipä, mihin se olisi johtanut muuten. Niin. Että jos 9-vuotiaana on pistetty oikeasti pikkupoika diettailee ja reenailee. Niin, se oli ihan rippe niin, koko ajan. Ja jos toi suuntaus olisi jatkunut sinne lähemmäs 30-vuotiaaksi, niin siellä olisi aika monen raato. Ihmisraato enää odottamassa. Tavallaan toi on niin hyvä, että se on mennyt tuohon noin, koska ei just, on niin luvannut mun mielestä hirveän pitkään ja antoisaa tulevaisuutta niin hän tälleen, niin terveenä ihmisenä. Pitäisikö me lyödä tämä jakso pakettiin kohta? Tämä on muuten hassu, kun mä selaan näitä kysymyksiä vielä, niin täällä on niin kuin podcast 40, niin täällä on parikin tällaista Frozen era free utti. Päästäkää HST-höpinä vapaiksi. Sekä se oli. Mä koko ajan olisin olo, että mitä tästä puuttuu. HST lives matter. Sitten Petteri pitäisi päästä utti irti, jotta saa vapaasti puhua HST-höpinöistä. Ensi jaksossa saat. Ensi jaksossa, joo. Sitten saadaan taas Benny Hill-musiikit sinne. Mieti, jos olisi koko jakso pelkkää silleen, tiiätkö, että puhutaan pelkästään omista treeneistä, jolloin se menee, tiiätkö, että se on koko jakso on haaste ja höpinöitä, niin pitäisikö mun soittaa sitä minuutin mittaista tiiätkö, sirkusmusiikkia? Se on semmoinen vaisuus taustamusiikki siellä. Vapa, taas. Mikä ettei. Joo, tällä kertaa ei päästy siihen, kun me käytiin jotenkin niin kuin semikronologisessa järjestyksessä näitä läpi, mutta joo. Joo, yritetään tällä kertaa pysäyttää tähän, niin ei taas mene niin kuin liian. Tämä on puolitoista tuntia nyt, niin tota noin mittana aika sopiva. Niin me ollaan yllättävän hyvässä tahdissa nyt. Se luottiin 2 vuoteen. Niin. Luottiin 2 vuoteen, niin näin on tullut ainakin 2 vuotta. Ja nyt me yritetään pitää tämä nykyinen tahti. Vähän niin. Parempi, vähän parempi. Koska se on taas, meillä on tuo valmennukset alkanut, niin sinne me tosissaan tuotetaan aina se kertaviikossa näitä. Et sinnehän kannattaa sitten suuri joukko rynnätä, jos niitä jatkuvasti haluaa. Mutta yritetään pitää olla ryhdikkäitä myös näitä VTH-podcastien suhteen jatkossa. Mutta ei pidemmittä
pulinoitta, niin kiitoksia, että kuuntelitte. Jos on kyssäreitä, laittakaa sinne. Me ollaan vähän saatu purettua sitä kysymyspatteristoa, niin täyttäkää sitä uudestaan, ettei se pääse vaan tyhjentymään missään välissä. Mutta nyt, tako, adieu. Joo.